Hyvää Helsinki-päivää kaikille. Tervetuloa seuraamaan meidän Helsinki-päivän Bonga 100-teemaista lähetystä. Koitan havaita kanssajuontajani Tuukan. Täällä olen, kuuluuko ääni? Äänesi kuuluu, mutta en näe kuvaasi. Heilutan käsiä. Okei. All right. Vähän aina pitää säätää tässä alussa selvästikin. Selvästi, mutta sehän on vaan hyvä. Kyllä. Noin, mä sain sut sieltä näkyviin. Juhu. Edes minä en nähnyt sinua, ei varmasti kukaan muukaan. Tässä me ollaan. Mä tajusin, että tuossa kun toissa päivänä vasta pidettiin auringonpimennyksen seurantaohjelma, me ei muistettu esittäytyä ollenkaan. Hei kaikille. Tämä on tämmöinen, että opetetaan jo lastentarhassa ihmiset tällaiseen käyttäytymiseen. Olen Anne Liljeström, mä oon Ursan tiedottaja. Ja mä oon Tuukka Perhoniemi, Ursan avaruusfilosofi. Ja tähtiopas ja aika lailla kaikennäköistä muutakin. Projektipäällikkö bongaa 100 havaintohaasteessa. Myös sitä. Joo, ihmettelette varmasti kaikki, miksi olemme kutsuneet teidät tänne. Tässä oli siis se, että me on totuttu siihen, että aina kun on Helsinki-päivää vietetään, niin Ursa kun on yhdistys, jolla on kotipaikka Helsingissä ja meillä on tähtitorni Helsingissä. Moni tunnistaa sen, se on myös meidän logossa ja siellä opiskelijat vappuna siellä juurella juhlivat, myös entiset opiskelijat. Niin me on haluttu tähän aina sitten osallistua yleensä sitten, kun ei ole pandemiaa, niin me on yritetty Tuukan kanssa järjestää aurinkonäytös siellä tornilla. Ja siellä on ihan kivasti käynytkin ihmisiä, mutta tänä vuonna sattuneesta syystä Helsingin kaupunki ei järjestä mitään niin kuin isompia ohjelmia. Tai oikeastaan sillä lailla, että tähän viralliseen Helsingin päivän viettoon ei kutsuttu niin kuin muita ohjelmantekijöitä. Me oltiin jo niin kuin järkätty tämä lähetys silleen, että hei, me tehdään tällainen, ja sitten nyt me täällä yksinämme sitten juhlistetaan. Toinen syyhän, miksi me juhlistetaan tätä, on myös se, että juuri tänä vuonna tähtitieteellinen yhdistys Ursa täyttää 100 vuotta. Se on totta. Ja tämä on siis sillä lailla myös erityinen, monella tapaa erityinen vuosi. Kyllä. Ja 100 vuotta sitten juuri itsenäistyneessä Suomessa tai 3 vuotta, 4 vuotta sitten itsenäistyneessä Suomessa perustettiin siis tähtitieteellinen yhdistys, silloin nimeltä ensin tähtitieteen harrastajain yhdistys, Ursa. Ja se perustuspäivä nyt sitten virallisesti on vasta joulukuussa, mutta koska tänään on Helsingin päivä. Toinen päivä marraskuuta. No niin, nämä yhdistysten perustamisvaiheet ovat monisyisiä tapahtumia, missä on virallista perustamispäivää ja epävirallista perustamispäivää ja virallista julkistamispäivää ja kaiken näköistä. Joka tapauksessa 100 vuotta sitten muutaman kuukauden tarkkuudella Ursa perustettiin ja se tähtitieteellisen yhdistyksen Ursan kotipaikaksi tuli ja oli siis Helsinki. Ja tämmöinen, jos selittää Ursan historian 15 sekunnissa, niin liittyen semmoiseen kysymykseen, kun ympäri Suomea on erilaisia tähtiyhdistyksiä, joista tähtitieteellinen yhdistys Ursa on yksi. Niin kun Ursa perustettiin, niin sitä aika pian siihen alkoi liittyä eri puolilta Suomea ihmisiä. Ja vähän sen jälkeen sitten nämä ihmiset perustivat semmoisia Ursan jaostoja eri puolille Suomea. Eli silloin oli Helsingissä Ursa ja sillä oli jaostoja eri puolilla Suomea, kunnes nämä jaostot sitten itsenäistyivät omiksi yhdistyksikseen seuraavilla vuosikymmenillä. Näin. Hyvä. Ja tosiaan niin
yksi tämmöinen varhaisimmista jutuista ja yksi vähän niin kuin syykin peräti, miksi Ursa alun perin perustettiin, oli se, että haluttiin Helsinkiin tämmöinen tähtitorne, koska katsottiin, että siellä sitten ihmiset voivat itsensä sivistää ja maailmankaikkeuden ihmeistä oppia asioita ja näin. Minkä takia se myöskin on ihan kiva, että se yleensä me tätä vietetään siellä tornilla, mutta nyt emme vietä, vaan Zoomissa, mikä tietysti jotenkin niin kuin kertoo jotain myös näistä ajoista, joita elämme. Mutta me ajateltiin sellaista, että me haluttaisiin tietysti kertoa, me tietysti voin kuvitella, että ihmiset, jotka meille tänne osallistuu, mahdollisesti ovat jo ehkä osallistuneetkin bongaassa tai havaintokampanjaa, mutta aina siltä varalta, että olisi jotain untuvikkoja siellä vielä, sieluja, joita voisimme voittaa, niin me ajateltiin, että koitetaan tehdä tästä toisaalta vielä vähän tunnetumpi tästä meidän niin kuin 100-vuotishavaintohaasteesta. Me halutaan kertoa vähän siitä, ja sitten me laadittiin tämmöinen 5 havaittavan ilmiön tärppilista nimenomaan nyt helsinkiläisille, ja tätä varten meillä on itse asiassa käympäs liipaisemassa sen tuonne tässä muistaessani, on siis olemassa tämmöinen ihan kartta, mikä me tehtiin, tämmöinen niin kuin Google Mapsiin tehty semmoinen, että sieltä löytyy erilaisia havaintopaikkoja nimenomaisesti Helsinkiin, ja kun minä painan tuolta nyt, hetkinen, ja ennen kuin tässä siis tulemme paljastamaan nämä meidän valitut 5 bongauskohdetta, jotka liittyy tavalla tai toisella juuri Helsinkiin ja Helsingin paikkaan maailmankaikkeudessa ja maapalloplaneetalla ja siihen malliin, niin ennen kuin paljastetaan ne, niin pari sanaa tästä bonga-kampanjasta, minkä tausta-ajatuksia voi olla, että ruoditaan tässä lähetyksen aikana myös sitten myöhemmin. Mutta Ursa 100 vuotta ja haasteena on siis bongata 100 erilaista ilmiötä. Ja kun Ursa on tähtitieteellinen yhdistys, niin aika monihan näistä ilmiöistä sitten on semmoinen tähtitaivaan ilmiö. Että siellä on taivaan ilmiö yleisesti, joo. Siellä on tähtikuvioita, yksittäisiä tähtiä, kaksoistähteä ja tietysti kuu ja aurinko ja sellaista. Ja niihin liittyy useampikin eri ilmiö kuuhun ja aurinkoon. Mutta koska tässä nyt mikään näistä ei ole semmoinen toisistaan irrallinen asia, niin sitten nämä tietysti kaikki liittyy maailmankaikkeuden rakenteeseen ja maapalloplaneetan ominaisuuksiin ja maapallolla olevan elämän ominaisuuksiin ja piirteisiin. Niin sen takia, kun sieltä katselee sitä ilmiölistaa. Pitäisikö sun Tuukka ehkä jakaa näyttöä ja näyttää, että mistä ihmeen ilmiölistasta me nyt puhutaan siltä varalta, että meillä on joku, jolla ei ole hajuakaan, mistä me itse asiassa puhutaan tällä hetkellä. Tänne. Eli kun katsotaan Bongaa 100-kampanjan sivuja, niin löytyy siis bongaa100.fi-sivusto, mistä yläreunasta heti tästä löytyy etusivuja, ilmiöitä ja ohjeita niiden havaitsemiseen. Ja olennaista on se, että tähän haasteeseen voi osallistua niin, että katselee täältä ilmiösivulta, että mitä kaikkia ilmiöitä löytyy ja mitkä niistä voisi itse havaita. Ja kaikki nämä ilmiöt, mitä täällä on, ja mä olin kirjoittanut sinne maa, niin sen takia siellä ei näkynyt aurinkoa ensin. Kaikki ilmiöt haasteessa on mun mielestä tosi helppoja. No sun mielestä. Jotkut on kyllä vähän haastavampia, mutta enimmäkseen ne on superhelppoja. Kyllä. Mutta ne on luokiteltu siis helpoksi, normaaliksi tai vaativaksi tässä. Kun me katsotaan, niin auringon nousu on helppo. Aurinko keskipäivällä on normaali, koska se vaatii vähän tarkkuutta myös. Toisaalta auringon noususkin pitää herätä. Ja sitten taas auringon pimennys 2 päivää sitten oli vaativa, koska se oli ainutkertainen mahdollisuus. Ja siinä oli niin kuin paljon vaaroja, että pilvet peittävät koko pimennyksen. No niin, tähän tyyliin ne on mun mielestä helppoja, ei ylivoimaisia. Ja ne luokittelut siellä sitten, ilmiöluokat on sellaisia, että siellä on kaiken näköistä taivaanilmiötä ja
maailmankaikkeuden rakennetta ja elämään liittyviä asioita, jotka täältä maapallolta voi kukin helposti havaita. Klikkaas joku niistä auki, niin se vähän ehkä havainnollistaa no niin. Tätä hommaa. Otetaan täysikuu. Tänään ei ole täysikuu. Se ei ole meidän listalla. Se ei ole Helsinki-spesifi. Ei ole. Mutta heti huomataan, täysikuu ei ole mahdottoman vaikea. Sen voi kutakuinkin joka kuukausi havaita, ainakin periaatteessa. Jotkut kuukaudet on aina niin pilvisiä, että ehkä ei. Ja kuun havaitseminen, yksi tapa aloittaa se on, että ensin bongaa sen täysikuun. Ja sitten sen jälkeen rupeaa etsimään sieltä yksityiskohtia, tummempia alueita, vaaleampia alueita. Ja sieltä saa sitten lisää asioita bongattua. Voi bongata kraaterin puun kuun pinnalla tai maatamon, joka on maan pinnasta heijastuva auringon valo kuun pinnalle. Mutta ehkä tässä nyt niinku oleellista on se, että tuolta löytyy noita ilmiöitä, tuonne sivulle pystyy tekemään halutessaan tunnukset ja sitten sieltä pystyy klikkailemaan itsellensä talteen noita havaintoja. Ja jotenkin tässä nyt se pointti on, ei ole niinkään se, että niinku, et nyt niinku mielessä niinku, vaan niinku jotenkin raksitaan listalta silleen, olen nähnyt ton. Meillä on tuolla sitä varten aika niinku perusteelliset ohjeet ja selitykset niistä ilmiöistä, että tästä tässä on kyse. Ja nämä on vähän niin kuin valittu kanssa sillä lailla, että ne on aika, moni näistä on silleen niin kuin, just kun niin kuin Tuukka sanoi, että ne on aika helppoja, ne on ylivoimaisen vaikeita, ne ei vaadi mitään havaintovälineitä silmien lisäksi. Joissain vaativimmissa kiikareista voi olla apua, mutta ei ole niin kuin pakollisia, paitsi niissä bonustehtävissä voi vähän ollakin sitten jo, mutta pointti on se, että nämä on niin kuin, ympäristöstä löytyy ihan älyttömän paljon kaikennäköistä mielenkiintoista, ihan niin kuin huikeita juttuja. Tuossa kampanjakuvassa Tuukka pisti jo jaon pois, mutta siellä etusivulla on ihan tämmöinen kuva, mihin me kaikki rakastuttiin tämän haasteen tekijät tuossa vuoden alussa, kun me valittiin sitä kuvaa. Siinä on siis Helsingistä tämmöinen, siinä menee kympin ratikka muistaakseni, jaha, pääsemme näkemään sen tässä näin. Kympin ratikka ja tällaista talvista ruuhkaa, ja sitten siellä on tämmöinen vaivihkainen kuumpimennys menossa taivaalla, mikä jotenkin tämä kuva kiteyttää loistavasti sen, että tässä on tämmöistä arkista tohinaa ja hyörinää, mutta taivaalla tapahtuu jotain jännää, mitä ei sitten välttämättä edes huomaa, jos on jotenkin nyt siinä arjessa vaan tosi kiinni. Mutta nyt hei, mennään vähitellen näihin Helsinki-juttuihin, koska muuten me puhutaan tästä kampanjasta loputtomiin ja ihmiset kampanja lähtee karkuun. Niin. No niin, eli on bongaa100.fi, sieltä voi osallistua kukin kampanjaan. Ja nyt Helsingin päivän kunniaksi esittelemme 5 meidän valitsemaa bongausilmiötä, ja jotka liittyy Helsinkiin. Jep. Tavalla tai toisella. Joo, mä näytän täältä vähän kuvaa. Päästään tähän ensimmäiseen. Eli numero 1, mutta nämä ei ole sillä lailla numerojärjestyksessä, että ykkönen olisi paras tai... Ei, jostain piti aloittaa, niin me nyt aloitettiin tästä. Osittain ihan sitä varten, että jostain merkillisestä syystä elämme aikaa, jolloin meiltä keskuudestamme löytyy edelleen tyyppejä, jotka ovat sitä mieltä, että maa on litteä. Jostain tämä tuli taas muoti-ilmiöksi. Vähän niin kuin 80-luvun ja 90-luvun vaatteet on tullut uudestaan muotia, sitäkin pitää ihmetellä. Niin tämäkin on jostain sitten tullut. Kuka tietää miksi, mutta Helsinki on aika hyvä paikka tehdä havaintoja tästä asiasta ja todeta, että ei se itse asiassa taida olla litteä. Helsinki on siis merenrantakaupunki. Ja meren toisella puolella on ystäväkaupunkimme Tallinna. Ja usein kysymys, johon törmää, tai ainakin mä oon törmännyt Ursan tähtitornilla, että voiko Tallinnan nähdä? Mm-hmm. Kyllä. Ja katsotaan vähän, että mitkä asiat tähän vaikuttaa. Ja sehän liittyy tietysti maapallon muotoon. Kyllä. Mä vähän asiaa hahmotellakseni piirsin meille tähän maapallon, se on siis tämmöinen renkula, joka nyt mallintaa meillä tässä maapalloa. Ja sitten me nyt ajatellaan, että meillä on jonkinlainen niin sanottu havaitsija, eli tyyppi, eli
jonkinlainen henkilö tuolla noin keekoilee tuolla tuon pallon päällä. Se on selvästi hyvän tuulinen tapaus ja siellä pällistelee. Ja nyt on ilmeistä, että toi tyyppi tuossa noin, vaikka sillä on lähinnä valtava pää eikä jalkoja, niin on selvää, tästä niin kuin intuitiivisesti arvaa sen, että no ei se nyt ainakaan tuonne toiselle puolelle tuota palloa pysty näkemään millään. Mutta mihin asti se voi nähdä asioita? No, kun se rupeaa tuosta tapittamaan ympärillensä, niin kaukaisin paikka, mihin se voi nähdä, on se, missä toi näkösäde kohtaa tuon pallon kyljen tuossa, eli näkyy horisonttiin. Ja siellä se horisontin jonkinlainen etäisyys sitten löytyy tuosta kohdasta, missä tuo katseen viiva sivuaa tuota pallon kylkeä. Näin. Kaikki nämä meidän selitykset ei ole näinkään monimutkaisia, mutta tässä mä ajattelen, että tämä vähän ehkä auttaa hahmottamaan, että mistä tässä on kyse. Eli oleellisesti sen horisontin etäisyys, eli kuinka pitkälle pystyy näkemään sitä pallon pintaa pitkin, se riippuu siitä, että miten korkealla on. Ja mä en jaksanut ruveta nykertämään ton pallopään alle jotain pikkumäkeä tuohon, että mä olisin voinut näyttää, että no katsokaa nyt, että kun se pallopää seisoo siinä jonkun mäen, tai ehkä se on joku tyyristyllerö, niin tuossa on joku mäen päällä. Se on mäen päällä, niin tuossa nyt arvaa sitten silleen, kun katsoo tuota kuvaa, että no varmaan se itse asiassa näkee niin kuin vielä vähän niin kuin kauemmas tuossa pallon pinnalla. Mutta nyt kysymys on tietysti, mä ajatellaan sitä Tallinnaa, että miten korkealla nyt sitten pitäisi olla, miten kauas Helsingistä voi nähdä? Ja nyt jos ollaan siellä tuolla kaivopuistossa, Ursan tähtitornin, josta tässä ollaankin jo kerrottu ansiokkaasti. Siinä on edessä sellaiset vallitukset, semmoinen niin kuin, no vallitukset. Jos siellä seisoo sen päällä, niin merenpinnasta on korkeutta sen verran, ja sitten vielä siihen aikuisen ihmisen pituus, sanokaamme pyöriästi 1,7 metriä, niin horisontti on noin 13,5 kilometrin etäisyydellä. Eli kaukaisin piste, mihin siinä nyt näkee, on suunnilleen 13,5 kilometrin päässä. Helsingin korkein piste on Malmin kartanossa, niin sanottu Malmin kartanon huippu. Se on 90 metriä korkea. Ja sinne kun menee havaitsemaan, niin horisontti onkin jo 34 kilometrin päässä. Mutta Tallinna on nyt kuitenkin noin 78 kilometriä. Mitä voimme tehdä? Voiko Tallinnaan nähdä ollenkaan? Tässä on niin ensinnäkin nyt ne vallitukset, mistä puhuin. Tuukka kävi eilen ottamassa meille tämän kuvan. Tämä on siis otettu kaivarin tähtitornin luukusta, ja tuolla jo pari tyyppiä, ihmisen muotoista eikä munan muotoista tyyppiä, on tuossa portaiden yläpäässä, ja siitä kun he katselevat tuonne merelle, niin he näkevät noin 13,5 kilometrin päähän. Mutta sitten toisinaan sopivasti voi havaita jotain tällaista. Tässä on, tämä on mitä ilmeisimminkin olen päätellyt, että tämä on otettu hotellitornin katolla olevan ravintolan terassilta Tallinnaan päin. Katoitko itse asiassa, Tuukka, miten korkea on torni? 69,5 metriä, mutta sitä mä en tiedä, onko se sinne piikin päähän vai siihen terassille, mutta se olisi sitä ainakin 65, vaikka se olisi sinne piikin päähän tai jotain. Niin, ja Timo Suvanto, joka tämän kuvasi, jonka kuvaa tässä käytämme, emme tiedä, istuiko vai seisoiko hän, mutta joka tapauksessa. Tässä siis oleellisesti tuolla näkyy tuossa zoomi, tuon punaisen soikion, zoomisoikion, oikean puolimainen pylpyrä on siis, oliko se nyt Tallinnan TV-masto? No. Kyllä. Joka korkeus on 314 metriä. Eli kun ollaan hotellitornin terassilla, tai terassikin riittää, ei tarvitse kiivetä sinne huippuun, älkää kiivetkö sinne, niin ainakin hyvällä säällä, koska tähän nyt sitten, kun katsellaan tuonne 78 kilometrin päähän, niin sitten vaaditaan jo vähän niin kuin sääolosuhteitakin. Ja sitten tähän vielä mulle tulee mukaan tällaiset kivat asiat kuin ilmakehän eri lämpöisistä kerroksista tapahtuva heijastuminen
tai taittuminen, valonsäteiden taittuminen, puhutaan refraktiosta, niin sekin sitten vielä vaikuttaa tähän, mutta siis todistettavasti Tallinnaan voi nähdä, mutta se vaatii tällaista, että tämän pallon kaarevuuden kimppuun voidaan jotenkin käydä sillä lailla, että mennään Helsingissä mahdollisimman korkealla ja koitetaan havaita Tallinnasta mahdollisimman korkea paikka. Tuossa näkyy siis sitten jokinlainen alus, laiva keskellä, ja sitten mä en ole ihan varma, onko toi joku majakka. Mä oon koittanut miettiä, mikä siinähän on Tallinnaan mennessä. Paljon lähempänä on jo niitä semmoisia korkeita merimerkki-tyyppisiä asioita. Mutta oleellisesti tässä on siis se kuitenkin ehkä, että selvennykseksi noi muut asiat, mitä tuossa Zoomissa näkyy, eivät ole yhtä kaukana kuin Tallinnan TV-torni. Mutta tästäkin niinku näkee sen, että kun katsotaan TV-tornia, niin siitähän puuttuu siis iso osa. Että siitä näkyy ainoastaan toi niinku huippu. Tästä voisi jo vähän fiilistellä, että varmaankin maapallo on pyöreä. Maapallo. Planeettamme on pyöreä eikä litteä. Ja tietysti Helsingissä pystyy myöskin sillä lailla tekemään tästä asiasta havaintoja, että kun siinä on sitä rantaviivaa ja täältä lähtee edelleenkin noita risteilyaluksia Tallinnaan ja Tukholmaan, niin ne ehtivät kadota horisonttiin ennen kuin ne lähtee esimerkiksi Tukholman alukset, ennen kuin ne kääntyy sitten kulkemaan tuonne kohti länttä, niin ne mukavasti se voi katsoa sinne, että vaikka niissä ei ole tällaisia hienoja mastoja, mitkä sitten sinne katoaisivat horisonttiin, niin pystyy kyllä havaitsemaan sen, että sinne ne katoaa näkyvistä ja kovasti vaikuttaa pallomaiselta tämä kappale. Eli ne on suunnilleen sen 13 kilsan päässä silloin, kun ne... Pyöreästi sitä luokkaa, joo. Kyllä. Riippuun tietysti vähän, että ollaanko Malmin kartanon huipulla vai missä katsomassa näitä laivoja, mutta näin menee. Mä oon nähnyt tämmöisen suunnilleen vastaavan kuvan myös, joka on otettu verkkokauppa.comin katolta. Ja sekin on täällä niin kuin selkeästi täällä lähellä rantaa. Ja tästä kuvasta ja siitä edellisestä mun ottamasta kuvasta, siitä kaivopuistokuvasta, niin kummastakin huomaa, että kyllähän ne sääolosuhteet on tosi ratkaisevat. Että aika usein siellä matalalla horisontissa on myös pilviä. Että jos nyt tarttuu tähän haasteeseen haluaa just Tallinnan nähdä, niin valokuvausvälineistöä tai kiikaria tarvii mukaan. Ja sitten voi olla, että just silloin ekalla yrityksellä se ei onnistu. Ja varmaan kannattaa aika tarkkaan niin kuin katsella niitä suuntia, että mihin suuntaan yrittää. Siinä kaivopuistokuvassa siinä edustalla näkyy Harakan saari tässä, niin jos seisoo tuossa vallituksilla, tuossa kulmassa edessä, niin siinä on harakka ja se päärakennuksen kattokin näkyy, niin Tallinna on tuosta just siitä harakan niin kuin oikeasta laidasta. Ja se TV-torni muistaakseni ei ole ihan keskellä kaupunkia, vaan se on vähän siellä niin kuin meistä kattuna vasemmalla. Mutta tämmöistä niin kuin joutuu tekemään siinä tähtäyksessä myös. Tietysti se on vaan semmoista, että haroo sinne horisonttiin sillä laitteellaan. Joo. Mulle tulee mieleen myös pari muuta huomiota tästä maan pallomaisesta muodosta. Niin, mullekin. No, kumpi sanoo ensin? No, sä oot niin hyvässä vedossa, että kuule, anna palaa. Tämmöinenhän on yleinen niin kuin harhaluulo on olemassa, että vanhoina aikoina kaikki ihmiset ajattelivat, että maapallo on litteä. Ja sitten vasta, koska lie joku keksi, että se on pyöreä, no varmaan tässä harhaluulossa joku Galilei keksi, että se on pyöreä tai jotain semmoista. Ja tämähän ei pidä paikkaansa. Voi ajatella niin, että semmoinen perustallaaja, eli siis ei erityisen oppinut ihminen menneillä vuosisadoilla tai vuosituhansilla. Kyllä joka ei kauheasti kelaillut näitä, eikä kauheasti lähtenyt niin omasta kylästään kauemmas. Niin. Ajattelin, että maapallo on litteä, koska jollain tavallahan se näyttää pikkuröpelöitä lukuun ottamatta niin aika litteältä. Mutta kyllä oppineet ihmiset, jotka pohdiskeli maailman rakennetta ja taivaiden liikkeitä ja mistä tässä maassa ja meressä ja muussa on kysymys, niin kyllä ne tiesi jo viimeistään niin kuin 2500 vuotta sitten tai 2300 vuotta sitten, että maa on pyöreä kuin pallo.
Ja nyt semmoinen selkeä todistus, että näin oli, on se, että Aristoteleskin jo kirjoittaa suomennetussa teoksessaankin, että on kolme tämmöistä selvää havaintotodistusta siitä, että me tiedetään, että niiden perusteella totta kai maa on pallo. Ja yksi oli tämä laiva-esimerkki, minkä Anne sanoi, että kun katselee laivoja satamassa, niin ne tulee sieltä horisontin takaa. Tai jos on laivan kyydissä, niin sitten se tähystäjä siellä mastossa näkee ensimmäisenä maahuipun, ennen kuin ne siinä kannella sen näkee. Ja myöskin laivalla, kun mentiin sinne suun tänne, jos mentiin vähän pohjoisempaa enemmän etelään, niin sieltä tuli näkyviin öisin uusia tähtikuvioita, mitä ei näkynytkään ollenkaan sitten siellä kotipaikassa. Kyllä, kyllä. Tämä oli toinen, mikä Aristoteles mainitsee. Ja sitten kolmas, mikä aika jännittävä, on se, että kuunpimennyksen aikana maapallon varjo tulee siihen kuun pinnalle näkyville, ja sen reuna on kaareutuva. Ja Aristoteles sanoo, että no, koska se reuna on kaareutuva silloin, kun se kuun pimennyksessä näkyy se varjo, tai silloin, kun se kuun pimennys on lähellä horisonttia, mutta se kaareutuva varjo näkyy myös silloin, kun se on tuolla korkealla taivaalla. Niin koska se niissä molemmissa näkyy se kaareva maanvarjo, niin maan on oltava pyöreän muotoinen. Niin kuin jos se näkyisi vaan siellä jommassa kummassa, niin maa voisi olla pizzan muotoinen. Tai kaksi sellaista pizzaa, jotka leikkaa toisensa, koska sitten se olisi niin horisontissa. Kyllä, tästä saisi paljon hyvää pohdintaa, että mikä, olisiko joku tuollainen kahden pizzan malli, selittäisikö se tämän havainnon. Mutta nämä on kosmologia. Niin. Kuulitte sen täällä. Mut hei, pitäisi mennä eteenpäin, että me ehditään käydä nämä niin kuin muutkin. Meillä on nimittäin kaiken näköistä hyvää kamaa täällä tulossa, uskokaa tai jälkeen. Hei, semmoinen tuli mieleen, että sitä ei nyt tullut tuossa sanottua, mutta jos tulee mitään kysyttävää tai kommentoitavaa tai huomaatte, että me sanotaan jotain väärin, niin voi kommentoida chattiin ja tuonne Q&A. Siellä teille ei näy kauhean paljon kuvakkeita tässä Zoomissa, mutta sieltä pitäisi löytyä semmoinen kaksi puhekuplaa, siinä lukee alla Q&A. Niin sinne voi myöskin laittaa kysymyksiä sitten, me niitä otetaan sitä mukaan, kun niitä tänne meille tulee. Chatissa onkin jo yksi. Ja se on Paulalta. No niin, kyllä. Hei Paula. Hei. Hyvä, mutta hei, seuraavaan ilmiöön mennäksemme. Ei vielä. Yksi tämmöinen ilmiö, mikä on vähän ehkä herättänyt usein kyselyitä, ja ehkä epätietoisuutta ja vähän muutenkin se, että miksi ihmeessä, kun me ollaan tähtitieteellinen yhdistys, niin miksi me on haluttu ottaa meidän Bongaas 100 listalle tämmöinen kuin ihmistä vanhemmaksi elävä eliö, mikä tässä on jujuna. Tuukka muistaakseni oli tämmöinen kantava voima siinä, että tämä tuli meidän ilmiölistaan. Olen kyllä täysin tämän puolella, mutta Tuukka osaa paremmin selittää sen, että mitkä oli ne pointsit, miksi me otettiin tämä mukaan. Joo. No, me ollaan maailmankaikkeudessa ja Helsinkikin on maailmankaikkeudessa. Ja me ollaan tämmöisellä tietynlaisella planeetalla ja Helsinkikin on tämmöisellä tietynlaisella planeetalla, joka paljastuu jo pyöreäksi tuossa. Niin. Täällä on kaikenlaisia asioita ja osa niistä on eläviä. Ja kun me tarkastellaan niitä ihmisenä tai ihmisinä, niin meillä on ihmisinä ajallisesti aika lyhyt tai jossain mielessä pitkä, johonkin verrattuna pitkä, johonkin verrattuna lyhyt perspektiivi. Niin ehdottomasti mun mielestä tässä maailmankaikkeutta pohtivassa tai haastavassa ilmiölistassa pitää olla tämmöinen ilmiö, joka kestää pidempään. Elävä ilmiö, joka kestää pidempään kuin ihminen. Eli tämän tarkoitus on vähän niin kuin hakea semmoista perspektiiviä, että no, täällä on asioita ennen meitä ja täällä tulee olla asioita meidän jälkeenkin. Jep. Ja yksi tämmöinen, siis ihmistä vanhemmaksi eläviä eliöitä on tosi paljon. Mutta kun me nyt katsotaan tätä tälleen, että me niin kuin tästä jotain Grönlannin valasta nyt on vähän vaikea lähteä täältä Helsingistä katsomaan. Niin näin niin kuin esimerkiksi, niin me ajateltiin, että puut on tällaisia aika helppoja juttuja bongata Helsingissä, koska ne useimmiten ne elää vanhemmiksi kuin ihminen. Eli siis jos haluaa päästää itsensä, koska tässä siis se, miten tähän Bongaa 100 haasteeseen ikään kuin virallisesti osallistutaan, niin sellaista tavallaan virallista osallistumistapaa ei ole. Se, miten tämä menee, on se, että me tarjoamme 100 ilmiötä ja sanomme, menkää ja bongatkaa,
ja tulkaa onnellisemmiksi ihmisinä ja nähkää maailma vähän eri tavalla, mutta me ei niin kuin vahdita tai kytätä sitä, että onko nyt varmasti sitten bongattu ihmistä vanhempi eliö. Eli siis melkeinpä minkä puun tahansa bongaamalla voi todeta, että tuolla on potentiaalia elää minua pidempään, näin niin kuin lähtökohtaisesti. Toisaalta kun ollaan Helsingissä, niin täällä on aika vähän vanhoja puita. Joten me ajateltiin, että katsotaan vähän, mitkä on niitä oikeasti vanhimpia puita ja ylipäätään ehkä eliöitä muutenkin, mutta me halutaan antaa vähän tässä tärppejä siitä, että missä näitä on. Kartanoiden puistot on hyviä apajia. Esimerkiksi löytyy tuolta Herttoniemen kartanon puistosta löytyy muutama tämmöinen vanha lehmus, puistolehmus nimenomaisesti, jotka on sitten siellä elellyt, nyt en muista hänen sotilasarvoansa, Grunstedt, joka sinne rakennutti tämän eeppisen puutarhan, mikä siellä on, niin hän itse ainakin perimätiedon mukaan nämä lehmukset sinne omin kätösin mahdollisesti, tai sitten hän sitten omin kätösin käskytti, että mene ja istuta. Nyt siellä on nyt ne pari lehmusta on edelleen jäljellä, ja ne on nyt sitten istutettu. Grunstedt vähän kaventaa tätä aikaikkunaa siinä, että milloin tämä saattoi tapahtua, 1813-1820 joskus siinä välillä, eli ne on niin kuin tässä vaiheessa jo yli 200-vuotiaita. Ne lehmukset, niitä on siellä kaksi kappaletta, esimerkiksi näin, ja nyt itse asiassa se, mitä mä tässä, mulla jäi vähän niin kuin lause kesken, kun mä sanoin, että mä juuri liipaisen jotain jonnekin. Mahdollisesti sivu, jota kautta tulitte tähän lähetykseen, ei välttämättä, mutta moni varmaan tuli Ursan sivujen kautta. Semmoinen sivu kuin ursa.fi kautta Helsinki-paiva 2021. Siellä on nyt tämmöinen erilaisia verkkoresursseja. Ei tarvitse ehkä nyt just mennä katsomaan sitä, saa mennä katsomaan sitä, mutta siellä on tämmöinen kartta, mitä me kerättiin teille. Ja meillä on nämä puut, mitä me nyt tässä vähän niin kuin mainitaan kohta, niin ne, me on niin kuin lisätty sinne, niitä on useita, ne ei ole niin kuin pelkästään nyt tämä Herttoniemen kartanon puisto ja sen pari aika kurppasta lehmusta jo tässä vaiheessa, ne ovat siis vähän huonokuntoisia tässä vaiheessa, niin löytyy niitä muitakin. Tässä vielä ennen kuin katsotaan vähän tällaista, niin kuin meillä on tämmöinen nettisaitti, mistä ajattelimme käydä esittelemässä vähän näiden kuvia, kun meillä ei ole omia kuvia niistä, niin me nyt viitetty niitä nyysiä tähän meidän esitykseen, mutta tämmöinen puiden suhteen hyvä nyrkkisääntö on, että mitä vanhempi se puu on, niin sitä korkeampi se on ja sitä paksumpi se on, koska silleen ne puut kasvaa, pikkuhiljaa pituutta ja leveyttä niin kuin moni meistäkin, ja siellä tosiaan sitten periaatteessa puun ikää voidaan muutamalla tavalla määrittää, mutta yksi tapa on ihan siis niin sanotusta lustosta, eli katsotaan niitä vuosirenkaita siellä sitten. Tietysti niin kauan kuin puu on pystyssä, niin se on mahdollista, mutta se tarkoittaa sitä, että puuhun pitää tehdä reikä, mikä on sitten, voi olla huonompi juttu. Mutta mainittakoon tähän väliin semmoinen, että tuo äskeinen kuva, mikä Annella oli, tai tämä kerro näkyy siitä, kaikilla, kyllä. Niin se ei ollut sieltä Herttoniemestä, vaan Kaivopuistosta. Missä on tuommoinen älyttömän hieno kujasalva, joka on siinä kaivohuoneen eteläpuolella siinä aika lähellä. Ja sen ikää ei saatu selville, moni sen tietää, mutta on vähän epävarma, että kuinka vanha se on, mutta älyttömän paksuhan sen ympärysmitta on. Eli tästä voidaan tulkita, että sen ympärysmitta on älyttömän niin paksu, niin se on se jonkun aikaa siinä sitä kasvatellut. Helsingin kaupungilta löytyy. Ja nyt jos jollain on heti silleen, että meidän pihalla kasvaa 900-vuotias joku puu, niin pistäkää sinne chattiin. Joo, me halutaan tietää siitä, kyllä. Joskin on sanottu, että ilmeisesti Suomen vanhin puu on Lapissa ja sen ikä on noin 800 vuotta. Mutta jos pysytellään nyt niin kuin Helsingissä, niin itse asiassa tällaisia tarkasti iän määritettyjä puita löytyy silleen vähäisesti, että on vähän haastavaa, mutta teimme parhaamme. Yksi tämmöinen hyvä resurssi on myhelsinki.fi-sivulta
löytyvä tämmöinen lista, josta löytyy muun muassa kuninkaan tammi, joka meillä on tässä kuvassa. Ilmeisesti istutettu 1700-luvun lopulla. Tämä on ehkä nyt parhaiten, semmoinen puu, mistä tiedetään parhaiten se, että missä se on. Tämä on Pitkäkosken lähellä Vantaanjoen rannalla kuninkaan tammen puistossa. Tämän sijainti muun muassa löytyy siitä kartasta. Me näytetään se linkki siihen karttaan, tai se oikeastaan sille sivuun, missä se kartta on tuossa vielä lopussa. Mutta tämä löytyy tosiaan. Sitten löytyy Herttoniemen kartanon puistosta. Toinenkin tämmöinen, tänne ei ne ryhmyiset puistolehmukset olleet päässeet, mutta tässä on taas niin kookas päärynäpuu, että tämä on istutettu 1800-luvulla, että on se ehtinyt jo vähän sitten kasvaakin. Haluaisin tietää, tuleeko sieltä edelleen päärynää. Pidän päärynästä, mutta tarina ei nyt kerro sitä. Vuosikerta päärynää. Joo, sieltä, eli Herttoniemes pystyy bongailemaan aika hyvin näitä puita. Mä koko ajan keskeytän sua. Niin, että kun vuosisadat vaan vilisee tässä näin, niin Helsinkihän perustettiin vuonna 1550, mutta silloin se oli vain muutama talo siellä vanhan kaupunginlahdella. 1640-luvulla Kustaa Vaasa päätti siirtää sen tänne Vironniemelle, missä nykyinen keskusta on, ja sitten täällä alettiin raivaamaan mestoja. Eli sen takia varmaan, vaikka joku puu saattaisi olla sieltä niin kuin silloin istutettu, niin ne on kyllä mennyt matalaksi sitä ennen, tässä välissä. Ja oikeastaan Helsinki alkoi kasvaa vasta 1748 vuoden jälkeen, eli kun Suomenlinna alettiin rakentaa. Sitä ennen se oli ihan tuppu kylä, vaikka sen pitikin kilpailla Tallinnan kanssa. Niin mä ajattelen näin, että 1748 jälkeen vasta se kaupunki on alkanut niin kuin levittäytyä muualle. Että sitten toi se ensimmäinen se kuninkaan tammi sieltä 1700-luvulta, niin siellä on, jos kuningas on käynyt sitä paapomassa tai istuttamassa tai jotain, niin mikä Kustaa kolmas, kun se siinä oli, niin se on kyllä siellä ihan kaukana maaseudulla silloin mennyt. Kyllä kuninkaatkin saa käydä maaseudulla. Niin, ja varmasti käyvät useinkin. Olisi syytä. Joka tapauksessa tämä oli mun mielestä, tämä oli mulle uutuus, en ollut tästä tietoinen. Laajasalon ostoskeskuksen takaa löytyy vanha uhrimänty, joka on meillä tässä kuvassa, ja siellä ostarikin pilkottaa K-kauppa siellä. Tämä on nyt kun muistaisin, minkä talon pihassa se nyt on ollut, tarina, tästä löytyy tarinaa, mutta tämä on siis ollut tämmöinen ihan viimeisiltä ajolta, kun vielä tässä niin sanottuja uhripuita on harrastettu, niitä ilmeisesti Itä-Suomessa vähän pidemmälle vielä harrastettiin, niille muun muassa annettiin uhrilahjoja, ja havupuut liittyivät kuolemaan ja lehtipuut sitten elämään. Tuosta löytyy, mä oon nähnyt vähän lähemmänkin kuvan tästä männystä, ja kyllä se sitten läheltä katsottuna niin on kyllä varsin iäkkään näköinen. Se on tosi ryhmyinen, hienon näköinen puu. Ja tähän ilmiöhaasteen taustafilosofiaan nähdenhän toi uhrimänty sopii tosi hyvin siellä ostarin takapihalla. Siellä se piiloutuu arkimaisemaan. Kyllä, ja maailma muuttuu, kun aika kulkee. Sekin puu on nähnyt kaiken, siis kyllähän tällaista kansanuskoa edelleen jotkut harrastaa, että mä mietin, että en mä sinänsä yllättyisi, jos siellä edelleen joku kävisi vähän uhrailemassa salaa. Kaatamassa Coca-Colaa juurille vai mitä? Niin, esimerkiksi. Sitten tämä on kanssa hieno, tämä löytyy Eirasta, merisatamasta, tämmöinen tyrni. Tyrnithän on tyypillisesti pensasmaisia. Korkeintaan parimetrisiä, mutta tämä on nyt jo 7-metrinen, ja siitä voi sitten päätellä jo sen iästäkin jotain. Löytyy myöskin sieltä meidän kartalta. Tosi komea tapaus. Tämän puun sijaintia mä en valitettavasti osannut paikallistaa kartalla, joten Helsingin suurin mänty jää nyt kartalta pois.
sen mielelläni sinne lisää, jos saisin tarkat koordinaatit, mutta sitä oli tosi vaikea paikallistaa kartasta. Samaten tämä Pohjois-Haagan jättiläiskäärmekuusi. Mutta sitten Talissa, Talin golfkentältä tai sen reunamalta, tuossakin näkyy kuvassa tuommoinen hiekkaeste, pilkistää tuossa vasemmalla koivun alla. Tämä on ollut valtava jo tuossa 1950-luvulla ja on siellä edelleen nähtävissä. Ja sulla oli, Tuukka, joku tarina. Joo, se on siellä tuossa valokuvassakin pilkistää se klubitalon savupiippu. Eli kun menee sinne golfkentän klubitalolle, kerhotalolle, siellä missä on eniten ihmisiä siinä talolla, niin sen takana, ikään kuin sen ja sen tuon golfväylän välissä, on tämä tammi. Joo. Tammet on, sä muistat muistaakseni, että miten vanhaksi tammetkin elää? No tässä taas nämä vuosisadat niin kuin helposti vilisee päässä, mutta sanottiinko niistä, että ne voi jotain 400-600-vuotiaiksikin elää? Nyt itse asiassa tuli mieleen asia, mä voin tarkistaa sen tässä, mutta toi oli viimeinen puu tällä listalla, mutta muistelen, että niin se Suomen vanhin mänty on 800-vuotias. Se oli mänty, ja muistaakseni männyt pystyy elämään siis 1000-vuotiaaksi, että ehkä se siellä Lapissakin vielä siellä simmittelee. Hauska ajatus on myös se, että jos aikoo itse istuttaa jonkun puun, vaikka männyn, niin että se voisi elää aika monta sataa vuotta, jos valitsee sopivan paikan sille. Jep. Sitten seuraava ilmiö on tosi Helsinki-tyypillinen tietyssä mielessä, vähän silleen veikeästi. Hetkinen taas täältä. Jako on tämä, nimittäin siis fossiilit. Suomihan on vähän fossiilien kannalta sillä lailla hankala paikka, että meillä niitä ei tuolla löydy niin kuin luonnosta, koska se vaatisi vähän niin kuin erityyppistä, pitäisi olla niin kuin kalkkikiveä oikeastaan, että tässä Suomen kohdalta nämä mahdollisesti fossiilipitoiset kerrostumat, niitä siis varmaan tässä on ollut, mutta ne on kuluneet tästä pois jo kauan aikaa sitten. Ja nämä fossiilit, mitä meillä nyt Helsingissä sitten on katseltavana, niin ne on tietysti tuotu tänne aivan muualta. Mutta se, mikä on veikeää, on se, että Helsingissä on todella paljon julkisia, no todella paljon, mutta siis useita julkisia rakennuksia, joissa on käytetty tällaista niin kuin fossiilipitoista kiveä rakennusaineena täällä vanhassa niin kuin keskustassa. Ja me ei varmasti edes itse asiassa tiedetä näitä kaikkia, eikä ole voitu niitä kaikkia tänne listata, mutta että näillä pääsee, sanokaamme, että näillähän pääsee siis alkuun jo, että saa bongattua. Jotka löytyy sieltä kartasta. Siis. Löytyy kartasta ja mä kerron niistä kohta muutenkin vähän lisää, mutta tässä on semmoinen resurssi, mikä teki mieli jakaa. Tämä on vähän silleen hankala, kun tämä löytyy Hesarista ja se on maksumuurin takana, niin mä en nyt virallisesti sitä pistänyt jakoon ja mä kerron kohta, että mitä siinä noin laajemmin on. Mutta jos löytyy tunnukset, niin vuodelta 2015 löytyy tämän niminen artikkeli kuin Helsingin julkisilla paikoilla voi nähdä olentoja satojen miljoonien vuosien takaa. Tämä jos pistää Helsinki fossiilit ja hs.fi, niin se varmaan löytyy sieltä. Mutta se oli silleen kivasti tehty, taustoitettu juttu. Siellä on paleontologi kertomassa. Paleontologi Mikko Haaramo kertoo näistä Helsingin keskustan alueen fossiileista, mitä löytyy mistäkin. Sitten siellä oli peräti kartta ja sitten se auttoi meitä tässä meidän selvityksessä vähän. Tässä nyt, no mä kerron kohta, mitä tuossa kuvassa on. Tällaisia julkisia tiloja, mistä näitä voi käydä bongailemassa, on esimerkiksi Ateneum. Ateneumin seinästäkin löytyy fossiileja. Niitä pitää ehkä vähän etsiä sieltä. Eihän nyt siellä silleen, niin kuin, ei siinä ole mitään niin kuin dinosauruksen
luurankoa seinässä. Sen tyyppisiä fossiileja siellä ei ole, mutta ne on just tällaista niin kuin, matojen, jotenkin muinaisten matojen jättämiä kaiverusjälkiä siihen hienojakoiseen materiaaliin, mikä sittemmin on kivettynyt ja muuttunut kalkkikiveksi ja näin. Mutta siellä löytyisi myöskin Ateneumin siellä pääportaikossa, on muistaakseni juurikin näitä oikosarvia, jota tässä kuvassakin on. Tämä ei ole kylläkään sieltä Ateneumin portaikosta, mutta mä olen muun muassa ollut rähmälläni siellä portaikossa nenä kiinni kivessä ja ihastellut niitä fossiileja, että siellä voi siis sellaistakin tehdä. Siellä on varmaan katsoin enemmän niitä fossiileja kuin niitä tauluja. Ai. Helsingin yliopiston päärakennuksessa sieltä löytyy lattiasta oikosarvia ja Helsingin observatorion sieltä aulatiloista. Siellä on käytetty lattiassa kivilaattoja ja tämä on nyt sitten Helsingin observatoriolta. Myöskin pääpostin lattiasta löytyy, sitten on tuolla tuo kasarmitori, joka on siinä mukavasti myös observatoriota lähellä, sen takia se ehkä on niin tuttu. Siihen tuli nimittäin kasarmitorin kulmalle, siitä purettiin pari vuotta sitten tämmöinen vanha rakennus, ja siihen rakennettiin uusi, joka päällystettiin tällaisella vaalealla kivellä, ja sitä on siinä niin kuin ihan siinä ulkoseinästäkin löytyy, me kutsutaan Ursan toimiston työntekijät kutsuvat sitä ammoniittitaloksi, siellä oli aikaisemmin lounasravintola, jossa me joskus käytiin yhdessä syömässä. Siellä on paljon tällaista kaikennäköistä juristia siellä puvuissansa ja sitten ursalaiset, me ollaan ryömitty niiden jaloissa ihmettelemässä ammoniittifossiileja siellä lattiassa. Suosittelen, jos haluaa herättää pahennusta ja hämmennystä siellä, niin voi mennä mönkimään lattialle. Ilmeisesti se ravintola on mennyt konkurssiin, mutta toivottavasti sinne aukeaa taas jotain uutta sitten, kun päästään tässä vähän taas niin sanottuun uuteen normaaliin sitten. Esimerkiksi tosiaan tämä oikosarvi, niin no me nyt ei tiedetä, en ole kysynyt papereita tuolta oikosarvelta, enkä itse asiassa me ei tiedetä ihan tarkkaan, että mistä tuo kivi on observatoriolle tuotu. Meillä vähän muisteltiin, että mahdollisesti Ahvenanmaalta, mutta se käy nyt ihan hirveästi meitä tässä auta. Siis Ahvenanmaalla tosiaan löytyy tällaista hiekkakiveä, missä fossiileita on, mutta se ei ole ihan Suomen ainoa, mutta se on melkein Suomen ainoa kalkkikivimesta. Oikosarvet kuoli sukupuuttoon 270 miljoonaa vuotta sitten, joten ainakin niin vanha tuo on. Ja tästä päästään oikeastaan sitten tähän, se minkä takia meillä on niin kuin fossiileita tässä, on että se taas sitten kertoo jotain tästä niin kuin maapallosta sellaisena poikkeuksellisena paikkana, että tämähän on ainoa tuntemamme planeetta, jolla on elämää. Ja tämä oikosarvi, se voi olla 270 miljoonaa vuotta vanha, mutta se voi olla myöskin melkein 500 miljoonaa vuotta vanha. Ainakin jotkut oikosarvet ovat sen ikäisiä, mikä tarkoittaa sitä, että ne on melkeinpä varhaisimpia monisoluisia eläimiä tai tällaisia niin kuin, no, eläimiä, jota ylipäätään on ollut olemassa. Että tätä vanhempia fossiileitakin löytyy sitten niin sanottuja stromatoliitteja, jotka on tällaisia fossiloituneita bakteerimattoja, jotka on tällaisia ehkäpä vanhimpia tällaisia niin sanottuja makrofossiileja, mutta ymmärtääkseni noin 4 miljardia vuotta vanhoja mikrofossiileja on myöskin löydetty Kanadasta. Siellä on tämmöinen tosi vanha, tämmöinen niin sanottu vihreä kivivyöhyke, ikään kuin ihan maapallon vanhinta säilynyttä kiveä löytyy sieltä ja sieltä on sitten etsitty tällaisia niin kuin muinaisten mikrobien fossiileja ja myöskin löydetty sellaisia. Niiden iänmääritys on vaan hankalaa, että sitä varten niistä ei varmaan ole vielä ihan varmaa ikää, mutta tällaista on arvioitu. Ja nämä on siis meressä olleita eläviä. Ja tuo ajatus on siinäkin mielessä mielenkiintoinen, että jos ne on silleen lähempänä melkein 500 miljoonaa vuotta sitten, niin silloinhan maalla ei ole ollut edes. Elämä ei ole vielä siirtynyt maalle, mutta sitten tuossa 270 miljoonaa vuotta sitten, niin elämä on ollut jo vajaa 200 miljoonaa vuotta maalla. Et se asettuu myös sinne niille tienoille tässä.
Ja usein kun ajatellaan, että elämä ei ollut levittäytynyt vielä maalle, niin herää sitten kysymys, kun miettii, no miltäs maa on sitten näyttänyt silloin, jos elämää ei ole ollut, siellä ei ole ollut siis kasveja, eikä lintuja tai hyönteisiä tai mitään muutakaan, että on ollut, maa on ollut aika paljas ja tyhjä, en sitten tiedä, onko siellä ollut jo jotain töhnää. Niin, mikään ei ole ollut möyhentämässä sitä. Rantavesissä niitä stromatoliitteja tietysti on sitten ollut, mutta siis sillä lailla, että maapallo on näyttänyt ihan älyttömästi erilaiselta. Jos me ajatellaan, että maapallo on nyt noin, se on reilut 4,5 miljardia vuotta vanha, mikä me tiedetään muun muassa tietyistä meteoriiteista tehtyjen iänmääritysten perusteella, niin näin alkeellista on ollut meininki tietyllä mielessä vain siis joitain satoja miljoonia vuotta sitten, että tällaiset planeetan pinnalla taapertavat tyypit on todella tuore keksintö. Ja tässä pääsee jotenkin mun mielestä vähän kiinni siihen, että näihin, no tässä kun puhutaan, että tähtitieteelliset etäisyydet on niin valtavia, että niitä on hyvin vaikea hahmottaa, niistä on vaikea saada otetta. Kun ei tämmöinen savannilla kehittynyt apina ei niin kuin ole tarvinnut ikinä aivojansa tämän tyyppisten asioiden hahmottamiseen, niin myöskin nämä tällaiset geologiset aikakaudet on silleen, että aivo meinaa nyrjähtää, kun niitä ajattelee. Et sitten fossiilit voi olla yksi tämmöinen tapa yrittää vähän hahmottaa sitä, että miten vanhoista asioista on kyse. Ja Helsinki on tietysti sellainen kaupunki, että täällä on paljon rakennettu rakennuksia, ja niissä on paljon käytetty muualta tuotua kiveä. Et tässä kun katsoo noita esimerkkejä Helsingin yliopiston päärakennusta ja Ateneumia ja observatoriota, niin nehän alkaa niin kuin olemaan kohta semmoisia 200 vuotta vanhoja rakennuksia myös. Mutta nämä on siis tosiaan paikkoja, mistä voi bongata fossiili. Me ajateltiin myöskin, että otetaan fossiilit. Fossiili on vähän siellä meidän ilmiölistassa semmoinen vähän niin kuin haastavampi sillä lailla, koska fossiileita todella Suomessa ei ihan joka paikasta putkahtele esiin. Toisin kuin esimerkiksi Brooklynissa. Joo. Tuukka, kerto tästä, kerropa siitä. Joo, siis siellä kun on rakennettu paljon kalkkikivestä rakennuksia, niitä ikään kuin Brooklynin tyypillisiä punatiilitaloja ja myös Brooklynin silta, niin niistä löytyy paljon fossiileja, että siellä voi ihan kävellä ja voi yrittää hakukonetta etukäteen tai muuten vaan mennä yrittämään onneaan, niin siellä niitä löytyy. Ja nyt en tiedä siis tarkkoja yksityiskohtia, tämän tarinan on kertonut Neil Shubin Universumin sisällämme kirjassa, ja sitten sieltä sillankupeesta niitä on ehkä helpoin löytää noin paljon silmin, kun menee vaan ihmettelemään. Eikä tarvitse mennä soittaa kenenkään ovikelloa. Sillä lailla tämä ei mitenkään poikkeuksellista, että niitä löytyy rakennuksista. Sitten tietysti niin kuin just herää aina se kysymys, että no mistä nämä kivet on tänne tuotu. Et Suomeen ne on monesti tuotu ulkomailta, ja siellä Brooklynissa ne on sieltä saman osavaltion alueelta tuotua kiveä. Mm. Jos käy Gotlannissa ikinä, niin siellähän esimerkiksi rannat on tällaista jauhautunutta kalkkikiveä, ja siellä sitten voi istua ja sormillansa haroa sitä hiekkaa ja poimia kaiken näköistä pienen kotilon kappaletta ja näin. Niin on vähän eri tuntunen meininki siellä, varmaan itse asiassa Ahvenanmaallakin, kun siitä nyt tuli mainostettu. Mä oon käynyt kerran Ahvenanmaalla ja siitä on niin hirveästi aikaa, enkä istunut rannalla, satoi koko ajan, joten en osaa sanoa tarkemmin niitä fossiilimestoista siellä, mutta se olisi kyllä sinänsä Suomen aluetta, mutta tietysti Helsinkiä se ei ole. Ei. Sellaiseen voisi vielä sanoa tästä, kun tähän fossiileihin liittyy hirveän olennaisena osana, tai jotenkin aasinsilta on vaivaton rakentaa, sanokaamme näin. Elämän synty maapallolle ja astrobiologia ja näin, niin mikäli meidän katsojat ei ole vielä tutustuneet, niin juuri tänä keväänä meillä oli astrobiologiaan liittyvä esitelmäsarja, jossa puhuttiin monellakin tapaa elämästä maapallolla,
mutta siellä Kirsi Lehto erityisesti omassa esityksensä puhui nimenomaisesti tästä, että miten se elämän synty maapallolla, että miten monia erilaisia tällaisia älyttömiä onnenpotkuja siinä on käynyt, että ylipäätään on päästy, että se, että meillä, kun usein moni ajattelee, että kun meillä on tietynlaisia elämänrakennusaineita jossain sakeassa lätäkössä ja siellä on lämmintä ja siellä vähän muhiskelee, niin kyllä siitä sitten lopulta tämmöinen älykäs luomakunnan kruunu ryömii sieltä rannalle aivan kohta siltään ja sitten tehdäänkin jo avaruusmatkoja. Että se, että on päästy ikään kuin tähän asti, niin siinä on siinä on tapahtunut kaiken näistä ihan älytöntä. Yksi tämmöinen, mikä tulee mieleen, on se, että meillä oli tämmöinen jonkinlainen varhainen solu, joka tapasi syödä muita pienempiä soluja, koska näin elämä menee, mutta et jostain syystä se sitten silloin otti sisäänsä tällaiseen tietyn tyyppisen bakteerin, se niinku söi sen, mutta sitten se ei niinku, sillä sitten ne rupesikin niinku elämään yhdessä. Ja tämä on mahdollisesti tapahtunut yhdessä ainoassa solussa. Se on ottanut sisään tällaisia ja siitä on tullut siis, se on pystynyt alkaa yhteyttämään tämän avulla. Tämä kuulostaa ihan tuommoiselta sadulta. Olipa kerran solu, joka siellä pisti menemään. Ja sitten solu otti sisäänsä toisen solun. Mutta se mikä tästä seurasi oli se, että kun se sitten näitä soluja, vastaavia soluja, sitten se tästä niin kuin, tämä oli voittoisa juttu, se sitten pystyi tällä tavalla elämään tehokkaammin, yhteyttämällä sai energiaa, niin tästä vapautui ensimmäistä kertaa maapallon kaasukehään happea, jota siellä ei ollut aikaisemmin. Ja sitten ne yksisoluset, mitkä siellä oli just päässyt jotenkin vähän niin kuin elämän makuun ja muhivat siellä menemään, niin yhtäkkiä tällaista mieletöntä solumyrkkyä tuli kaasukehään, nimittäin happea. Ja tämä aiheutti valtavan tällaisen niin kuin kriisin sen elämän. Ja sitten niin kuin sen jäljelle jäänyt elämä pystyi sitten kyllä itse asiassa myöskin tällaista niin sanottua soluhengitystä tekemään tehokkaammin ja pystyi, ei meillä olisi monisoluisia eläimiä ilman tätä, mutta ihan mieletön sattuma, että näin on käynyt ja mieletön mullistus. Ja tämä oli vain yksi ainoa asia, mikä tapahtui siinä tässä hyvin epätodennäköisten sattumusten sarjassa ja täällä sitä nyt ollaan sitten Zoomissa puhumassa niin. Fossiileista muun muassa. Helsinki-päivänä. Niin, tuommoinen Helsinki tuli tehtyä siinä jossain vaiheessa. Joo. Hyvä, mutta joo, ehkä mennään eteenpäin tässä asiassa pikkuhiljaa. Päästään jo ilmiöön numero 4. Ja tässä kun mainitsin maapallon iästä, että sitä on pystytty tekemään sitä iänmääritystä tietynlaisten meteoriittien avulla, niin avot... Mennään meteoriitteihin. Meteoriitit on sellaisia, että no tietysti joillakuilla Ursan piirissä liikkuvilla henkilöillä saattaa olla tietysti meteoriitti kotonakin ja sitten voivat omahyväisesti silitellä sitä meteoriittia siellä sanoa, että ähäkutti oli muuten helppo bongaus, mutta kaikille se nyt ei tietysti ole ollenkaan niin helppoa, joten ajattelimme, että jeesataan vähäsen. Ja jos nyt ajatellaan helsinkiläisten elämää meteoriittien varjossa, niin kuulostaa tosi pahalta. Mutta sen lisäksi, että Helsinki on sattuu olemaan maapallolla semmoisessa paikassa, että täällä ei ole niitä fossiileja, koska meillä ei ole sitä kalkkikiveä, niin myöskään Helsinkiin ei ole tipahtanut tässä viimeisten vuosimiljardien aikana yhtään isompaa meteoriittia. Tai ainakaan semmoista ei ole löytynyt, ja ainakaan täältä ei ole mitään niin kuin meteoriittikraatereita myöskään löytynyt. Niin, tästä tuli heti mieleen tämmöinen asia, että ehkä ihan juuri menemme noihin meteoriitteihin, mutta kun nyt tästä tuli puhetta ja sitten heti välittömästi kaikille tulee mieleen suosikki inhokkini niin tappaja-asteroidit, niin pakkohan tästä on vähän niin kuin puhua jotain tästä. Siis se, niin kuin tämä, kun puhutaan meteoriiteista, niin tuolta avaruudestahan tulee siis kaiken näköistä ryönää tänne pallolle koko ajan. Kaikki tykkää tähdenlennoista. No useimmat ainakin tykkää tähdenlennoista.
ja kaikki ne pienimmät hippus, no ei ihan kaikkein pienimmät, niitä ei edes me havaita, mutta sellaiset hiekanjyvän kokoiset muruset siellä, kun ne ajautuu meidän ilmakehään yöaikaan, päiväaikaan, kun sitä tämä tapahtuu, niin sitä me emme silmin havaitse. Radiolla voidaan kyllä havaita, mutta tulee siis tähdenlentoja. Ne siinä höyrystyvät sitten ja hehkuvat ja tulee kiva valotuikahdus. Vähän isompi kappale tulee sinne, niin sitten voidaan puhua tulipalloista, ne on jo niin kirkkaita. Ja sitten ruvetaan puhumaan tällaisista poikkeuksellisista niin kuin isommista kappaleista, jotka voi jättää sitten jotain tällaisia, maastoon saattaa ropsahtaa jotain. Ja sitten me päästään ikään kuin siihen kokoluokkaan kappaleissa, että sinne oikeasti siis maastoon voi päätyä jotain ehjänä. Ja sitten tämän kokoisia kappaleita sitten, mä en valitettavasti muista ihan tarkkaan näitä kokoja, ja sekin niin riippuu siitä, että onko se nyt metallia, vai onko se kiveä, onko se kuinka huokosta kiveä, että kun se tulee ilmakehään, niin räjähtääkö se kappaleiksi, vai selviääkö se tosi hyvin sinne pinnalle. Mutta jos me puhutaan suunnilleen jostain koripallon kokoisesta kappaleesta, niin siitä nyt voisi sitten jotain sinne selvitä sinne maastoon, jotain pientä ja vaatimatonta, jota sitten täällä jossain varvikossa yritetään etsiä suurennuslasin kanssa, kuin heinää neulasuovasta, kuten sanotaan. Mutta sitten kun päästään riittävän isoihin kappaleisiin, niin sitten se energia, mikä se tässä kantaa mukana, se kappale, siis sen oma massa ja se nopeus, millä se tulee, niin sitä, kun se tössähtää maan kuoreen, niin siinä vapautuu niin valtavat määrät joulea, että siinä sulaa se maan kuori ja myöskin se törmäävä kappale. Ja oikeastaan se törmäävä kappale sitten siitä höyrystyy sillä lailla, että kun me ruvetaan puhumaan tällaisista isoista kraattereista, mitä me ajatellaan, että tämä nyt, että sieltä joku meteoriitti voisi löytyä, niin eipä niitä nyt enää kauheasti sieltä sitten löydy, koska se on niin kuin tuhoutunut siinä jo. Tietysti jotain jäämiä, siis mikroskooppisia jäämiä voi löytyä, mutta ei sellaista niin kuin mönttiä kunnolla enää. Tuukka voi tähän väliin kertoa, sä aikoo mennä katsomaan meteoriittikraatteria, tai anteeksi, joo, törmäyskraatteria ensi viikolla. Totta, koska osallistun tähän bongaan 100 haasteeseen, ja yksi siellä on törmäyskraaterin bongaus, eli juuri semmoisen paikan löytäminen, mihin avaruudesta on tömähtänyt kivi. Ja Suomen hienoin sellainen löytyy Vaasan eteläpuolelta, ja sinne mä oon menossa. Itse asiassa se on ainoa myös, mikä ei ole sellainen, että se olisi jonkun järven pohjaa. Kaikki tietää Lappajärvet ja muut, niin ne on aina niin kuin jonkun järven pohja ja siinä on vettä ja siinä on vaikea erottaa, että tuohon se on tömähtänyt ja tuossa on noin reunat. Mutta siellä Vaasan eteläpuolella Söderfjärdenissä on semmoinen selkeä 5,5 kilsaa halkasijaltaan oleva, joka jos panee kartan hakukenttään Söderfjärden, niin siitä jo näkee heti kuvasta, että oho, tuohon se onkin tömähtänyt ja se on pyöreä. Joo. Siinä on niinku reunat siinä. Niin koska sitä ei täällä Helsingissä näy, niin polkaisen sinne. Polkaiset. Fillarilla meet. No, meen osa matkasta junalla. Okay. Ehkä voi sanoa sen, että tämä törmäyskraatteri, se on muistaakseni bonuste niin kuin ilmiö, eli se ei ole tämmöinen ikään kuin nämä virallista sataa ilmiötä. Joo, näin se on. Eli sen voi harrastuneisuuden vuoksi, mutta se on vähän niin vaikea sitten, kun niitä on ainoastaan 12 kappaletta Suomessa, niin pitää vähän duunailla. Mutta mennään meteoriitteihin, helsinkiläisiin meteoriitteihin. Muun muassa Helsingin observatoriolta löytyy näitä. Sinne on tietysti on sisäänpääsymaksu, mutta se ei ole päätä huimaava. Ja pääsee museokortilla pääsee samalla katsomaan muutenkin sitä hienoa rakennusta, jos siellä ei ole vielä käynyt. Siellä on Campo de Cielo, joka on tässä oikealla, tämmöinen metallinen, kuhmusen näköinen kappale. Kerrotaan siitä kohta lisää. Se on semmoinen, että se saa hypistellä sielunsa kyllyydestä ja lähmiä. Tässä minusta on hieno tämä kuva, tämmöinen niin kuin, hyvin tämmöinen, niin kuin, tätä saa koskea. Se on nyt
kosketus on läsnä tuossa. Odotan, että elämän henki puhaltuu tuohon murikkaan. Ja sitten on Huittisista löytyneen, eli siis Suomeen pudonneen meteoriitin siipale. Sitä ei saa koskea, se on tuollaiseen lasin alla, mutta siellä on siis kaksi meteoriittia bongattavaksi. Ja periaatteessa, jos Ursassa olisi ihmisiä töissä, niin me voitaisiin näyttää meidänkin meteoriitteja. Mutta ehkä mennään niihin kohta, voisi nopeasti kertoa tuota Kampodes sielosta ja tästä huittisten kappaleesta. Joo, Campo del Cielohan on se espanjankielinen ilmaisu, joka tarkoittaa jotain taivaan peltoa tai kenttää tai muuta. Ja se löytyy Argentiinasta tämä mesta, mihin on pudonnut ilmeisesti jo joitain satoja miljoonia vuosia sitten on tämä ajoitus, että milloin on pudonnut tämä iso, useamman metrin halkaisijaltaan oleva meteoriitti. Ja se on tunnettu jo ainakin niin kuin paljon pidempään kuin 1500-luvulla, koska tarinoiden mukaan 1500-luvulla espanjalaiset, jotka sinne meni ryöstämään kaikkea ja haalimaan itselleen, minkä kerkes asioita, niin ne jo kuului paikallisilta asukkailta, että hei, että tuolla on jotain tuommoista rautapitosta, että siitä voi tehdä työkaluja, että menkää etsimään se. Niin siitä niin kuin ikään kuin kirjoitetun historian jäljet voidaan johtaa sinne asti. Ja tätä kappaletta on siis, muistaanko oikein, noin suunnilleen 100 tonnia on löydetty sieltä alueelta. Eli sitä on siis saatu valtavasti talteen, mikä ehkä osittain selittää sen, että tästä löytyy myöskin Helsingin observatoriolta tuommoinen hyvä jööti. Katosi ajatus. Se, mitä mä olin sanomassa. Niin, siis se, että on päätelty, että siis se kappale, joka on tullut sinne alas, niin ei se lopulta ole siis sillä lailla ollut isompi kuin halkaisijaltaan noin 4 metriä. Että kyllä rauta painaa, ja toi on siis nimenomaisesti lähes kokonaan rautaa. Siellä on vähän sen nikkeliä ja kuparia mukana. Kuparia oli ihan pikkusen vaan, mutta mä ajattelin, että tähän liittyy jotain sellaista niin makeeta, että tästä on pakko puhua, koska sitten voi ajatella, että miten nämä meteoriitit syntyy tuolla avaruudessa. Meteoriitit on tällaista, ellette tienneet, niin tällaista ainesta, jota tuolla aurinkokunnassa on jäänyt yli planeettojen rakentamisesta. Ja planeetat nykykäsityksen mukaan kaikki näyttäisi viittavan siihen, että planeetat syntyy sillä lailla, että sinne ensin syntyvää tähteä ympäröivään tällaiseen kaasu- ja pölykiekkoon, niin siellä rupeaa se pöly niin kuin takertumaan toisiinsa ja muodostamaan pientä murenaa, jotka sitten vähän törmäävät toisiinsa hissukseen, ja pikkuhiljaa niistä kasvaa isompia tällaisien törmäysten seurauksena. Mutta onhan ilmeistä, että jos meillä on siellä jonkun verran metalliakin siellä tämän pölyn, niin sanotun pölyn, siis se ei ole ihan nyt sellaista pölyä, mitä tuolla meillä huoneen nurkissa on, vaan sellaisia pieniä hiukkasia, mitä syntyy esimerkiksi tietyn tyyppisten tähtien pintakerroksissa. Ei mennä siihen nyt, mutta joka tapauksessa, niin ei siellä, kun ne siellä sitä syntymässä olevaa tähteä pikkuhiljaa siellä kiertää ja vähän tössähtelee toisiinsa, niin ei siellä synny siinä kohtaa tällaisia valtavia tiiviitä metallimönttejä, vaan se tapahtuu toisella tavalla. Se tapahtuu sillä tavalla, että meillä rupeaa olemaan jo, mä heilutan tässä käsiä, mutta tarkoitus on se, että ne ei ole tämän kokoisia, vaan siis tosi isoja. Tämä tarkoittaa sitä, että ne on tosi isoja. Ne törmäilee toisiinsa ja ne on sitten taas tällaisia niin kuin tosi väkivaltaisia ja kuumia ja hurjia törmäyksiä. Ja siinä niin kuin aina roiskuu, kun rapataan ja näin siinäkin. Sillä lailla, että nämä törmäävät kappaleet sulaa joko kokonaan tai osittain siinä törmäyksessä. Ja pikkuhiljaa siinä käy sillä lailla, että kun tämmöinen sekamateriaalinen köntsä sulaa kokonaan, kun se on riittävän iso ja se pysyy pitkään sulana, niin kaikki tällaiset raskaimmat aineet, jotka on tyypillisesti rautaa ja nikkeliä, ne vajoaa sinne pohjaan. Näin on käynyt myöskin maapallolla. Meillä on rauta ja nikkeli ydin. Se on tismalleen ton tyyppistä kamaa, mitä meillä on tuossa kuvassa, toi kuhmuinen viitti. Ja sitten siihen sitten jää kevyemmät ainekset, raskaammat kivet siihen välille tällaiseksi vaipaksi ja kevyimmät muodostaa tällaiseen kivikuoren sitten siihen planeetalle. Ja
tämä hurja juttu on se, että nämä metalliset meteoriitit, mitä meillä jonkun verran tunnetaan maapallolta, nämä on siis tällaisien keskenkasvusten planeettojen, siis planeet, oleellisesti planeetan kokoisten kappaleiden tai ainakin melkein niiden kokoisten kappaleiden ytimiä. Ne on siis niin kuin planeettoja, jotka ovat menneet palasiksi ja sitten sieltä on se ytimeen saostunut tämä metalliköntsä, niin siitä on sitten tällaisia palasia tuolla irrallaan. Ja sitten kun tämmöinen tulee, tämmöinen muinaisen planeetan ytimen kappale putoaa tänne, niin sitten me todetaan, että tämmöinen rautameteoriitti. Ja tämä on semmoinen, niin kuin, että ainakin mulla meinaa pää räjähtää, kun se on niin hienoa. Mutta joo, tässä pitää ruveta jo niin kuin keksimään jotain parempia nimiä noille planeettaytimille, mitä tuossa kuvassakin näkyy, toinen ainakin. No on se nyt vähän silleen, että kun katsoo silleen, että no on tuommoinen ryhmyinen biitti tuossa, että niinku, onpa, niinku, mä muistan, tähän pakko kertoa, sä voit ehkä kohta näyttääkin sen kappaleen, meillä on Ursossa myöskin on siis kappaleet. Mä käyn hakemassa, niin mä en äsken tajunnut sitä sun vaivihkaista vihjettä. Mä jatkan tätä synkeää yksinpuhelua sillä aikaa, niin meillä on Ursossa siis kappaleet kuusta peräisin olevaa meteoriittia ja Marsista peräisin olevaa meteoriittia, ja mä oon työni puolesta aina välillä sitten mennyt ympäriinsä ja heilutellut niitä ihmisille, että tässä on kuule palanen kuuta, että uskotko ja otatko käteen ja tällä lailla. Ja enimmäkseen ihmisillä silleen selvästi niin kuin asiat taukoavat päässä ja haukkovat henkeänsä ja sitten niillä on tämmöinen syvä kokemus, mikä on parasta tässä työssä, kun saa antaa sellaisia kokemuksia ihmisille. Mutta sitten välillä jotkut on silleen niin kuin jotenkin pettyneen olosia, kun ei se edes hehku, se ei siis loista sellaista kuuvaloa se palanen siinä, että tällaisiakin pettymyksiä voi tapahtua, mutta jotenkin mä ajattelisin ainakin te, jotka olette kuulleet nyt tämän planeetan ydin tarinan tässä, niin osaatte metallimeteoriitteihin suhtautua sellaisella asiaan kuuluvalla täpinällä. Mä kerron vielä, Tuukka tuossa puuhailee vielä hetkisen. Mä kerron, minkä meteoriitin sä haluat täällä? Ota Kuu ja Mars ja Allende. Tuo minulle, Gaston, tuokaa minulle Kuu, Mars ja Allende. Niin, huittisten meteoriitti, josta tuommoinen siipale löytyy, sitä löytyy myöskin tuolta Helsingin luonnontieteellisen keskusmuseon, eli Luomuksen kivimuseon kokoelmista. Siellä löytyy linkki sinne näihin Luomuksen kokoelmiin myöskin sieltä nyt tältä sivulta, jota tämän tapahtuman tai tämän Helsingin päivä tämän puhelun sivulta. Näytetään se linkki kohta vielä uudestaan. Ne on auki nyt ja sieltäkin löytyy tosiaan näitä suomalaisia meteoriitteja enemmän vielä kuin Helsingin observatoriolta, mutta meille ne on tutumpia ja me nyt puhutaan niistä. Mutta tosiaan siis tämä huittisten meteoriitti putosi Suomeen, huittisiin, Mommolaan 1901, noin puolen päivän aikoihin, 21. lokakuuta. Noin 14-kilonen kappale sinne rysähti, pilvinen taivas, siellä kuului kova pamaus ja jyrinää, ja siellä oli tämmöinen K-siivonen, joka oli vain noin 100 metrin päässä ollut siitä putoamispaikalta. Hän kuuli tällaisen viheltävän äänen, mutta ei sitten niinku nähnyt tarkemmin, että mitäs ja näin. Ja sitten tämmöinen paikallinen maanviljelijä nimeltä Kustaa Lehtilä meni sitten pellolleen, se piti ruveta kyntöhommiin ja siinä sitten ryhdyttiin, mutta sitten hän löysi sieltä taas sen 0,5 metriä syvän kolon ja sitten sieltä tämä huittisten meteoriitti sitten löytyi sieltä, että se oli tunkeutunut parikymmentä senttiä tästä mullan läpi savimaahan ja jäänyt sinne sitten nalkkiin. Ja tämä on taas sitten tyypiltään tämmöinen niin kuin kivimeteoriitti, sanotaan, että kondriitti. Tuommoinen, ei nyt mene tarkemmin siihen, että mikä ihme on kondriitti ja näin, mutta nämä molemmat löytyy tosiaan Helsingin observatoriolta ja sitten Luomuksen geologisista kokoelmista, jotka löytyy Kumpulasta, Kumpulan kartanosta, niin siellä sitten on lisää näitä. Haluatko sä vilauttaa vähän meteoriitteja? No niin. Tuossa boksissa. Joo. Se on noin siis se on noin millimetrin niin kuin paksu tommonen niin sanottu tämmönen, no se on niin kuin tämmönen viipale, mikä on otettu vähän isommasta, tosin ei kauhean isosta kappaleesta. En kuollaksenikaan muista
muistaakseni tuo oli jostain Pohjois-Afrikasta tai... Joo, Omanista vuonna 2001 löydetty. Joo, ja se on hyvin semmoinen tumma, vähän kuusta itse asiassa, no tietää kuka tietää, mutta kuu on itse asiassa, se näyttää sellaiselta vaalealta tuolla taivaalla, mutta itse asiassa se on erittäin tummaa ainetta, se pinta. Se näyttää niin vaalealta ainoastaan siksi, että no tietysti, että aurinko valaisee sitä, mutta että se on vaaleampi kuitenkin kuin se ympäröivä avaruus siinä takana, joka on varsin musta. Joo, se löytyy, ja sitten meillä on myöskin kappale Mars, ja tämähän voi myöskin laskea meteoriitin bongaamiseksi. Olette bonganneet tässä lähetyksessä, että ei periaatteessa, jos haluatte päästää itsenne helpolta, niin näin käy. Siitä puuttuu palanen. Aion kertoa nyt, miten se tapahtui, koska tämä on sympaattinen tarina. Tuosta alareunasta. Joo, itse asiassa siitä puuttuu kaksi palasta. Ja mutta tämä jälkimmäinen niistä oli semmoinen symppis juttu. Pari vuotta sitten meillä oli Tieteiden talolla esitelmä, jossa puhuttiin Marsista. Maria Hieta oli puhumassa Marsista ja Mars-matkailusta. Ja mä ajattelin, että sitten kun meillä on tämmöinen Mars-esitelmä, niin minäpä otan tuon Mars-meteoriitin sinne mukaan, ja sitten siellä yleisö voi sitten... Se oli sitä aikaa, kun ihmiset vielä sai nähdä toisiansa. Ja niin mä sitten annoin sitä halukkaille, että he saa pitää Marsia kädessä, joka on nyt silleen kuitenkin aika tajuntaa räjäyttävää. Ja semmoinen... Ihminen siinä, hän oli tullut lapsensa kanssa sinne esitelmään, ja mä annoin sen hänelle juhlallisesti käteen, ja siinä jotain juteltiin, ja sitten hän katsoi muhun, ja hänellä oli semmoinen syvän kauhistunut, aivan semmoinen pysähtynyt katse, ja se piti sitten sitä meteoriittia kahdessa kappaleessa kädessänsä. Jotenkin se oli vaan, se on aika huokosta ja haurasta, niin se oli hänellä sitten vaan hajonnut siinä kädessä, ja mä niin kuin näin hänestä, että tämä on nyt niin kuin ehkä hänen elämänsä traagisin hetki, ja sitten hänen lapsensa vielä katsoi silleen, vanhempaansa sille täysin. Se oli, mutta mä sanoin, että ei mitään. Tämä on meidän Ursan meteoriit ovat niin sanottua käyttökamaa, että ne on hankittu sitä varten, että niillä räjäytellään ihmisten tajuntoja tällaisissa sopivissa tilaisuuksissa, ja välillä näköjään aiheutetaan myöskin traumoja. Mä ymmärrän tuon tilanteen tosi hyvin, koska mulla on oma tarina kerrottavana tästä vielä tästä. Aiendesta. Eli tämä on Aiende, mikä hiilikondriitti, eikö? Tämä on aiende, mä kerron ihan lyhyesti nopeasti, mikä on hiilikondriitin hienous. Sitä nyt ei välttämättä, tuossa otetaan vähäksi aikaa pieni, otetaan sitä stop share ja otetaan tuuppa tuohon. Siihen näkee kyllä noita valkoisia, vaaleampia ja muutenkin, että siinä on tuollaisia... Pylpyröitä ja nökäreitä. Kyllä. Se, mikä tässä on idea, on se, että nuo pylpyrät ja nökäreet, mitä tuossa näkyy tuossa, toikin on tuommoinen niin kuin kapea siipale isommasta kappaleesta, ne on ensimmäisiä tällaisia kiinteitä asioita, mitä tällaiseen nuoren tähden ympäröivässä kaasu- ja pölykiekossa niin kuin kehittyy. Mä tykkään sanoa, että ne on planeetan siemeniä, mutta tämmöinen aienden tyyppinen aika hyvin tarkentaa siihen just nyt. En tiedä, miten sitten tuossa lähetyksen kautta välittyy, voi olla aika rupunen kuva, mutta joka tapauksessa niin mä tykkään kutsua noita planeetan siemeniksi, koska noi on ensimmäistä kiinteää ainetta, mitä aurinkokunnassa on syntynyt, ja tämä Allende, tämä kappale, se on myös tämmöinen, se putosi vuonna 1969 Meksikoon Allenden kylän lähelle, se oli myös tämmöinen henkilöauton kokoinen kappale, josta on löydetty ihan siis, se on ehkä niin kuin maailman tutkituin meteoriitti. Mutta että se on tämmöistä, niin kuin toi kappale ei ole koskaan kokenut sitä törmäilyä ja sulamisprosessia, minkä seurauksena sitten saadaan tämä niin kuin planeetan ydin aikaiseksi. Itse asiassa täällä Seija on kysynyt sitten, että maan ydinkin sitten aikanaanko putoilee palasina muille planeetoille tai tähdille. No jos maapalloon osuu jotain riittävän isoa niin, että mennään palasiksi, niin sitten periaatteessa näin voi käydä. Mutta sitten tietysti vielä niiden palasten pitää sitten päätyä jonnekin sellaiseen paikkaan, että ne voi pudota alas. Mutta sitten periaatteessa... Näin, mutta et siis tämä kappale, jota Tuukka pitelee käsissään, on siis oleellisesti se on vanhempi kuin maapallo. Ja nyt ja Tuukka kertoo, miten se rikko sen. mä pidän tätä nyt tälleen käsipaperista otetulla
otetun paperin kanssa, että jotta mä en rasvaisi tätä. Mutta silloin, kun Anne oli hommannut tämän jotenkin jostain Ursalle, niin silloin oli juuri avaruusrekkakiertue numero 2 ehkä muistaakseni käynnissä. Ja avaruusrekassa, mä olin siellä avaruusrekkamiehenä kertomassa suomalaisista satelliiteista. Pitää sanoa, että siis Tuukka ei ole ainoastaan avaruusfilosofi, hän on myös avaruusrekkamies. Kyllä. Meitä on 2 kappaletta, Jari Mäki ja minä. Ja on muutama muukin satelliittirakentaja itse asiassa Aalto-yliopistosta, on nykyisin avaruusrekkamiehiäkin. Niin, no kuitenkin silloin siellä oli hirveästi väkeä ja paljon meininkiä, ja piti pitää huolta monesta asiasta, ja sitten Anna tuli siihen, että joo, et meillä on just tämmöinen uusi törkeen siistis meteoriitti, että sä voit kertoa tästäkin ihmisille, ja sitten se antoi tuon meteoriitin mulle, ja mä olin silleen, että aijaa, tämmöinen meteoriitti, ja laitoin sen taskuun, niin, että tässä oli nyt tämä juttu käynnissä. Ja sitten myöhemmin mä otin sen pois sieltä taskusta, ja se olikin 2 kappaleessa, ja sitten mä muistin, että ai niin, Anne sanoi, että tämä on vanhempi kuin maapallo, ja mä olin rikkonut sen. Niin, kuten sanottua, ne on tällaista käyttökamaa, että aina sattuu ja tapahtuu, kun yleistajuistetaan tiedettä. Juuri. Kyllä. Hei, katsotaanpa tässä nyt, näkyykö tässä, tämä on se Mars, näkyykö sen pinnasta vielä jotain? Sä voit ottaa sen pois sieltä boksistakin, kuten sanottua, se on käyttökamaa. Mä taas vien itseni tästä pois, niin sä näyt vähän isompaa. Nyt kerro joku vitsi, kun mä otan sitä täältä. Koht Tuukka pudottaa sen, katsokaa vaan. Ei mitään paineita, Tuukka. Se on hajonnut jo niin monta kertaa. Siitä jäi iso pala Rovaniemen tähtipäiville 2016, ja sitä ei ole vieläkään löytynyt. Vähän liian lähellä ehkä. Nyt näyttäisi taas. Ei siitä ei hirveästi tuosta pinnasta. Ei. Näin. Se, mikä siinä on hauskaa, että se on ensinnäkin vihreä. Se sisältää paljon oliviini-nimistä mineraalia, ja siinä on tuommoinen niin sanottu sulamiskuori, tästä nyt kun Tuukka pitelee sitä, niin ikään kuin alareuna ja oikea reuna tästä katsottuna, niin ne on semmoista sileää, se on sitä meteoriitin ulkopintaa, kun se on tullut ilmakehän läpi, niin se on vähän sulanut ja pyöristynyt siinä, se kivi siitä on höyrystynyt pinnasta pikkasen kiveä pois, ja toi on sitten jälleen kerran tuommoinen viipale siitä kappaleesta. Sulla näköjään siellä ne mun muistiinpanot, eli mistä tää löytyi jo koskaan. Vai sä näet jonkun heijastuksen? Ei, kun sä sanoit, että sä muistit, että se oli Omanista 2001. Joo, tää on siis Marokosta 2011 oli toi Mars. Mars. Ja nyt joku tietysti miettii, että no mistä te nyt keksitte, että ne on kuusta ja Marsista, päästännekö he? No ei, me ei ole päätelty niistä mitään, mutta niissä on tullut mukana tällaiset todistukset siitä, että ne on tutkittu siis oleellisesti asiantuntijoiden toimesta muun muassa laboratoriossa ja näin, että tiedetään, että mitä matskua siellä on. Tässä on se kuukappale sitten vielä. Se nyt heijastaa sille, että se näyttää ihan täysin tummalta, kun siinä on tuollaisia vaaleitakin. No, näkyykö nyt vaaleimmat? Nyt mä näen ne itse tuosta omalta ruudulta. Okei, ehkä ne näkyy. Sovitaan, että ne näkyy. Pari tuommoista vaaleampaa pilkkua, jotka näyttää aika samanlaista kuin siinä Allendessä. Kyllä, jos ne onnistu näkemään siinä. Et siinä on tämmöinen, niin kuin, siinä on pienempiä, niin kuin murskana tällaista pienempää, niin kuin vaaleampaa kiveä, ja sitten siinä on tämmöinen, niin kuin sen on myöhemmin sulanut ja täyttänyt ne kivien raot, ja sitten siitä on tullut tuommoinen, niin kuin, miten mä sanoisin, en mä voi sanoa sitä sekametelisopaksi, mutta ymmärrätte varmaan, mitä mä nyt yritän tässä jotenkin vähän väsyneenä ajaa takaa. Joka tapauksessa, niin, ja sitten vielä tämä, että mistä miten ne on ylipäätään päätynyt maapallolle, niin se, mitä siinä käy, on se, että kun kuuhun ja tai Marsiin on iskeytynyt joku toinen kappale, joskus me emme tiedä koska tai minne tarkalleen ottaen, mutta kun tapahtuu tämmöinen törmäys, niin sieltä sitten roiskahtaa materiaalia avaruuteen, kun riittävän lujaa tullaan, niin kyllä sieltä roiskahtaa sitten avaruuteen asti sitä materiaalia, ja siellä ne on sitten seikkailleet ympäriinsä, kunnes ovat sitten ropsahtaneet Omaniin ja pohjois, mikä se Marokkoon. Marokkoon. Joo. Näin ne ovat meidän, mutta siis oleellisesti
jos Ursan meteoriitteja ei pääse käpälöimään eikä suostu niin kuin tähän tyytymään, että ne näki tässä Zoomissa, niin sitten joko Luomuksen geologisiin kokoelmiin käsiksi tai sitten Helsingin observatoriolle käymään. Helsingin observatorio on taas auki, se oli pitkään kiinni, myöskin Luomuksen kokoelmat on auki. OBSIS, kuten me sen tunnemme, on tänäänkin auki, se on vielä 4 asti auki, ja se on nykyään torstaisin kello 12 ilta 8, ja sitten perjantaisin ja lauantaisin 12.4. Eli sinne voi taas mennä tutustumaan taloon. Siellä löytyy muutakin hienoa kuin nuo meteoriitit. Mennään eteenpäin käytävällä, kello on jo melkein 2:30. Voidaan mennä tuohon viimeiseen näistä 5, mitä me täällä suositellaan. Pistetään taas jaot. Jotka liittyvät hyvinkin kiinteästi Helsinkiin, niin kuin äskeisestä meteoriittikierroksesta huomasimme. Kyllä, näin. Näin on siis, joo, siis ajatelkaa, että Kuusta ja Marsista, sinne on, siellä on tapahtunut joku tämmöinen tössähdys, että sieltä on asiaa lentänyt avaruuteen, ja sitten ne on mennyt ympäri aurinkokuntaa, ja sitten ne on pudonnut Omaniin ja Marokkoon, ja nyt ne on Helsingissä. Että niin kuin, kyllä ne on reissannut aika pitkään sieltä Marsista ja Kuusta. No nyt sitten yksi tämmöinen, ei ole sinänsä, kyllä Helsingin lisäksi muistakin paikoissa voi havaita aurinkoa keskipäivällä, mutta tähän liittyy tällaisia Helsinki-spesifejä juttuja, joita me ajateltiin, että voisi tässä ehkä mainita. Nyt tässä tosiaan aurinko keskipäivällä on yksi näistä ilmiöistä tässä meidän haasteessa. Kerrotaan siitä kohta vähän lisää. Sano vaan Tuukka, mä oon puhunut nyt niin pitkään. Olisin kertonut, että tämän ilmiöhaasteen idea taas on se, että kun monet tietää semmoisen ajatuksen, että aurinko on etelässä kello 12 ja silloin on keskipäivä, niin tässä on siis 3 asiaa. Mitä tarkoittaa keskipäivä, milloin kello on 12 ja milloin aurinko on etelässä. Niin mä ajattelisin, että silloin kun kello on 12, niin se on sama asia kuin, että on keskipäivä. Mutta silloin aurinko ei ole etelässä. Ainakaan aina. Niin, ainakaan melkein koskaan. Ja sitten onko se Helsingissä koskaan? Ei, Helsingissä koskaan aurinko ei ole etelässä keskipäivällä. Meillä on meidän oma Helsingin keskipäivä, milloin aurinko on Helsingissä etelän suunnassa, mutta silloin kello ei ole 12. Ja tämä monimutkainen etelän suunnan ja auringon suunnan ja kellonajan vyyhti purkautuu seuraavalla tavalla, jota nyt tässä meidän kuvassa meillä on Lauri Anttilan suunnittelema aurinkokello nimeltä Helios, joka löytyy Kaivopuistosta Helsingin tähtitornin edestä. Siinä on 2 tuommoista kivipaatta, toi pidempi kivipaasi, jossa on tummaa kiveä ja vaaleita kiveä, ja sitten sen päässä tuolla tuommoinen pienempi, joka ei tässä nyt sen kummemmin näy, mutta siinä on 2 semmoista metallirinkulaa sisäkkäin, isompi ja pienempi. Kumpikin on oma aurinkokellonsa. Ja tässä nyt tässä kuvassa näkyy toi suunta, eli etelän suunta on toi, mihin toi ikään kuin viiva kivien raja tuossa osoittaa. Tämän voi käydä ei enää tänään, mutta seuraavan kerran huomenna tai koska tahansa aurinkoisena päivänä katsomassa. Ja ensimmäinen aurinkokello, osa tästä Helioksesta toimii silleen, toi pidempi kivipaas. Et siinä Ursan tornissa, joka on tässä vieressä, minkä ovelta tämä kuva on otettu, siinä on semmoinen CD-levyn näköinen peili kyljessä. Ja silloin, kun aurinko on etelässä, niin siitä peilistä heijastuu pyöreä auringonkuva tuohon vaalean ja tumman kiven väliin. Ja silloin voi katsoa, että paljonko kello näyttää. No sitten se näyttää, jos nyt menee huomenna katsomaan, niin silloin se näyttää jotain ehkä 18 yli 1. Ja mä kerron kohta minkä takia. Ja sitten se toinen aurinkokello tuossa toimii sillä lailla, että ne metallirinkulat tuossa pienemmässä kivessä, kun menee niiden tuonne toiselle puolelle, tuosta kuvassa kautta toiselle puolelle seisomaan, niin laittaa selän kohti aurinkoa, niin silloin oman pään varjo
tulee asettelee sen oman pään varjon vielä siihen rinkulan viereen, niin silloin niissä metallirinkuloissa näkyy semmoiset kirkkaat auringon heijastukset. Ja sitten ajatus on, että siitä heijastuksen kohdalta katsotaan, siinä on asteikko, niin numero ja vierestä taulukosta, että paljonko kello on. Anna. Mä heitän tähän väliin sille, että kuulostaa tosi monimutkaiselta, se onkin sitä. Siellä tämän tapahtuman sivulla ursa.fi/Helsinki-päivä2021, sieltä löytyy lisätietoa tästä Helioksesta, löytyy myöskin tämän käyttöohjeet, että kyllä, ei tarvitse kaikkea hiffata nyt niin kuin tällä kertomalla jatka. Mutta tämä on siis tämmöinen aurinkokello, missä pelataan noilla auringon heijastuksilla. Ja monille ehkä on tutumpi semmoinen aurinkokello, missä on joku tikku osoittaa, ja sitten siitä lankeaa varjo, ja se näyttää kellonaikaa. Ja tämä tällainen ehkä perinteisemmän mallinen aurinkokello onkin hyvä tapa ymmärtää se, että minkä takia kello ei ole 12 silloin, kun aurinko on etelän suunnassa. Nimittäin, mistä meidän kellonaika tulee? Kun kaikilla meillä on tietokoneessa tai kännykässä tai rannekellossa tai missä lie kellonaika, niin mistä se oikein tulee? No se tulee Mikesiltä, tuolta Espoosta, missä ylläpidetään atomikellolla Suomen virallista kellonaikaa, ja se kellonaika on eri kuin auringon näyttämä aika. No tämä koko kellonajan historia on pitkä tarina, mistä voi lukea esimerkiksi tuosta Almanakkatoimiston sivuilta löytyvästä aikakirjasta. Mutta se kellonaika sitten, mikä se aurinkokello näyttää, niin sitä kutsutaan aina paikallisajaksi. Ja se näyttää sen paikallisajan siinä kohdassa, missä aurinkokello itse seisoo. Ja nyt jos ajateltaisiin se perinteisen mallinen aurinkokello tähän Helios-kivimonumentin päälle, niin silloinhan se näyttäisi, se varjo siitä tulisi siitä aurinkokellosta siihen tänne näin niin kuin pohjoisen puolelle silloin, kun aurinko on tuolla etelässä. Ja jos tekee sen aurinkokellon taulukon, asteikon, niin kuin kellotaulun siihen silleen, että silloin se on kello 12, niin on toiminut ihan oikein, koska kaikkiin varjoa hyväksi käyttäviin aurinkokelloihin pitää aina tehdä tarkistuslaskelmat ennen kuin ne näyttää sen kellonajan. Mikään aurinkokello koskaan ei ole näyttänyt ikään kuin oikeaa aikaa ilman niitä tarkistuslaskelmia. Ja nykyisin me eletään semmoisessa maailmassa, missä vaihdellaan kellonaikaa talvi- ja kesäaikojen välillä. Eli jos siitä pannaan nyt yksi tunti lisää, siihen kello 12, niin sitten päästään kello 13. No sitten on se 18 minuuttia vielä, minkä mä sanoin äsken. Niin se 18 minuuttia tulee vielä sit siitä, että Suomen virallinen kellonaika, joka silloin kun tämä observatorio rakennettiin, missä mä oon nyt 1830-luvulla, niin täällä tähtitieteilijä joka päivä tuolla kaukoputkella, joka osoitti etelän suuntaan, niin katsoi, että nyt aurinko on etelän suunnassa, eli nyt Suomen virallinen kelloaika on 12, ja pudotti tuolta tornista aikapussi. Ja silloin satamassa vieressä olevista laivoista nähtiin, että pussi putosi, nyt kello on 12, käännämme heilurikellomme oikeaan aikaan. Tästä on hauska video, aikapussivideo observatorion sivuilla, observatorio.fi taitaa olla. Ei ole enää, mutta observatorion sivuille löytyy YouTube, linkki joo. Myöskin tältä Helsingin päivä sivulta, mikä meillä on. Eli siis observatorio.fi-osoite ei toimi enää, mutta siellä on uusi osoite. Hyvä. Eli sieltä löytyy aikapussivideo. No sitten 1900-luvulla ajanotto siirtyi pois näiltä tähtitieteilijöiltä täältä observatoriolta. Ilmeisesti aluksi ilmatieteen laitokselle, jossa oli kronometri. Eli kronometri tarkoittaa tosi tarkkaa kelloa. Ja sieltä sitten Yleisradio aina soitti puhelimella, että koska se tulee se kelloaika, ja sitten siellä oli triangeli-aikamerkki, joka tuli radiosta vuodesta 1926 lähtien. Ja se aika, sitä ei katsottu enää tästä observatorion kohdalle menevästä Helsingin meridiaanista, että milloin se siinä kohdassa oli etelän suunnassa, vaan se katsottiin tuolla Itä-Suomessa olevan meridiaani. Eli se Suomen kellonaika näyttää pituuspiirin 30 astetta itäistä pituutta paikallisaikaa. Ja me ollaan täällä Helsingissä 25 numeroisella pituuspiirillä. Eli siinä on 5 astetta pituuspiirissä eroa. Ja se toinen tarkistuslaskelma, mikä näihin aurinkokelloihin aina tehdään, on, että
lisätään tai vähennetään sen pituuspiirin mukaisia minuutteja. Ja se on yksi pituusaste on 5 minuuttia, ei vaan 4 minuuttia. Eli me saadaan 4 minuuttia kertaa 5 astetta 20 minsaa. No niin, nyt kello on 13.20 näissä tarkoituslaskelmissa. Ja sitten koska maapallo ei pyöri tasaisesti ja liiku tasaisesti auringon ympäri, niin sitten vuoden ympäri tehdään vielä semmoista, mitä sanotaan, mikä sen nimi on vielä, ajantasauskorjaus. Ja se tulee ihan taulukosta, ja mulla nyt sattumoisin on tämmöinen taulukko tässä kädessä, niin tästä taulukosta mä voin katsoa, että kesäkuun 11. 12. päivä. 12. Tässä mulla taulukossa on vain 11 päivä, eli se on sama 12 päivä. Niin sitten tuleekin -1 minuutti, eli mä olin äsken väärässä. Eli 13.20 -1 minuutti, 13.19. Ja silloin kello 13.19 aurinko on tämän takia, tämän laskelman mukaan etelässä. Helsingissä. Helsingissä. Ja sitten kun menee taas niin kuin tuonne Espoon keskukseen, niin aurinko ehtii, kun maapallo pyörii, aurinko nousee idästä, idän puolelta ja laskee lännen puolelle, niin sillä menee vähän kauemmin kestää, että se ehtii siihen etelän suuntaan, niin siellä siinä voi olla minuutinkin ero. Ei ole yksinkertaista. Kolme yksinkertaista askelta ja kolmannen sai katsoa vielä taulukosta. Mutta siis tämän koko homman pointsi on se, että Helsingissä on oma paikallisaikansa, jos sitä katsoo aurinkokelloilla. Ja missään, melkein koskaan ei missään aurinko ole täsmälleen kello 12.00 etelän suunnassa. Sitten tähän voi vielä, tähän on hauska tämä Helios-aurinkokello, joka meillä tässä edelleen kuvassa näkyy, koska sitten tähän on vielä se, että aurinko on etelässä ollessaan, sanokaamme, eikä keskipäivällä etelässä ollessaan, se on talvisin matalalla ja kesäisin korkealla meillä täällä pohjoisessa, kun meillä on täällä kesä ja näin, niin kuten huomataan, että kesäyöt ovat meillä valoisia ja talvipäivät ovat meillä pimeitä, niin tämä Helioksen, tämä meidän puolella, tämä pitkä kivipaasiosuus, niin se tekee vielä sillä lailla, että kun siellä tornin seinässä on tämä, niin kuin Tuukka sanoi, CD-levyn oloinen peili, niin auringon korkeus, että miltä korkeudelta se taistaa siihen peiliin, totta kai myöskin vaikuttaa siihen, että miten se lankee sitten se valo sieltä tuohon kivipaadelle. Eli siellä on tuohon paateen kirjoitettu noita näitä siis tällaisia niin kuin päivämääriä sillä lailla, että kun aurinko on hyvin matalalla, niin sitten se heijastuu tuonne aika niin kuin kauas tuonne lähelle tota kivi- tai metallirinkula päätyä ja sitten taas tuohon lähemmäs myöhemmin. Hetkinen, meillä eli toi toimii myös niin kuin kalenterina toi pitkä kivipaasi. Tästä kuvassakin näkyy, että siinä on tuommoisia poikittaisia viivoja, niin siinä valkoisen kiven laidassa on myös päivämääriä, että mitä lähempänä ollaan kesäpäivän seisausta, niin sitä korkeammalla aurinko on ja jyrkemmin se tulee se auringon kuva tuohon, eli se on lähempänä tätä päätyä. Ja mitä pidempi aika on kulunut tai on siihen kesäpäivän seisaukseen, eli keväällä ja syksyllä, niin sitä matalammalla aurinko on ja loivemmin se tulee sieltä peilistä heijastuu myös, ja sitten se aurinkokuva tulee tuonne pidemmälle tuossa kaukaisempien viivojen kohdalla. Korjatakseni tätä, että kun tämä chatti ei jää tähän tallenteeseen, mikä tulee meille nyt sitten katsottavaksi myöhemmin, niin siis observatorio.fi toimii, mutta se ei ole HTTP, vaan HTTPS. Mä olen kirjoittanut selaimeen vaan observatorio.fi ja antanut sen viedä minut jonnekin, ja sitten en ole huomannut katsoa tarkemmin sitä sieltä. Mä kuvittelin, että observatorio.fi ei toimi enää, mutta hyvä, että toimii. Pitää muistaa se S sinne perään. Mutta tosiaan, niin tätäkin sitten tätä auringon korkeuden, sitäkin voi tavallaan havaita sitä tuon Helioksen avulla. Totta kai tästä pitää sekin, että eihän tosiaan Helios ei ole ainoa, tai toi kaivari ei ole ainoa paikka havaita aurinkoa etelässä ollenkaan, mutta koska toi Helios niin mainiosti istuu tähän tarinaan,
niin me otettiin sitten se tällaiseksi erityispaikaksi, mutta kyllä tosiaan Itä-Suomessakin. Vielä kerran korjaan, eli siis joo, eli HTTPS ei toimi, vaan HTTP //www.osvirasto.fi toimii, sitä S ei saa olla siellä. Kiitoksia. Toi Helios näyttää hyvin siis vaan sen etelän suunnan, kun se on tarpeeksi pitkä tuommoinen kivipaasi ja siinä on se luotettavat tahot. Ilmeisesti Markku Poutanen on tehnyt sen suuntauksen kohti etelää. Ja tietysti tässä nyt voi sitten lähteä vielä miettimään, että mutta se maantieteellinen etelähän on hieman eri kuin kompassi etelä ja entäs se aurinko etelä ja mikä näistä on, niin kuin, kuinka tarkasti ne on. Mutta jännempää kuin tämä on vielä se, että sitähän voi kokeilla myös kaverin kanssa, että toinen menee Helsingin itälaidalle ja toinen Helsingin länsilaidalle ja koittaa katsoa, että pystyykö sen jotenkin itse havaitsemaan sen. Tai sitten toinen menee Kotkaan ja toinen menee johonkin Turkuun ja pystyykö sitten havaitsemaan sen, että se aurinko on etelän suunnassa vähän eri kellonaikaa. Jep. Tässä on periaatteessa nämä meidän 5 tärppiä. Mä oon koonnut ne vielä tähän tällaiseksi sivuksi, että nekin, jotka tuli tähän kesken mukaan, tähän jutusteluun, niin voi ne kerrata tästä näin. Ja tämän voi tosiaan sitten katsoa tämän tallenteen. No viimeistään maanantaina se tulee YouTubeen, sen voi sitten sieltä käydä Ursan kanavalta katsomassa, mutta tosiaan tuonne ursa.fi/helsinkipaiva2001 sivulle, niin sieltä löytyy muun muassa tämä kartta, mihin olen sitten, sinne on merkitty ihan ympäri Helsinkiä erilaisia paikkoja, mistä löytyy pimeitä paikkoja, mistä löytyy fossiileja, meteoriitit, ne puut. Löytyy myöskin tämmöinen hauska paikkatieto-oppaan sivuilta tämmöinen puunhalaussovellus, eli sinne löytyy siis kaikki Helsingin kaupungin istuttamat puut, siis joka ikinen yksitellen. Eli jos nyt menee vaikka sinne Herttoniemen kartanon puistoon ja koittaa sieltä bongailla niitä lehmuksia, no ne mä oon merkinnyt tuonne karttaankin, että tuossa ovat parhaan käsitykseni mukaan ne Grunstedtin istuttamat 2 muinaislehmusta, puistolehmusta. Se kartta ei, kun sitä yksittäistä puuta klikkaa, niin se kertoo, että mikä sen puun laji on, mikä sen koko luokka on. Siitä voi vähän yrittää haarukoida sitä ikää, mutta ei siellä suoraan kerrota jokaisen puun kohdalla, että minkä ikäisiä ne on. Ja mä olettaisin, että myöskin kasvitieteellisissä puutarhoissa Kaisaniemessä ja tuolla Kumpulassa löytyy myöskin vanhoja puita. Mä koitin kysellä niiltä, että tiedättekö puittenne ikiä, mutta en koskaan saanut vastausta, joten en sitten osaa sanoa tarkemmin, mutta uskoisin, että sieltäkin löytyy tällaisia puuvanhuksia. Meillä oli Tuukan kanssa vielä, että me ajateltiin, että tähän loppuun me voidaan vielä kertoa jotain omia tällaisia ekstroja, tällaisia suosikkitärppejä. Tehdäänkö me sitä, Tuukka? Tehdään, mutta käytetäänkö ensin, meillä on monta minuuttia aikaa, niin tämmöiset ei Helsinki-spesifit, mutta tämän hetken muuten ajankohtaiset bongausvinkit. Eli kyllä. Tässä äsken vilkuilin säätiedotusta, ja ikäväkseni on kerrottava, että säätiedotuksen mukaan illalla sataa vettä. Eli vaikka tänään se auringonlasku voi jäädä haaveeksi, mutta jos sataa vettä, niin sitten on aina toiveet tietysti jostain sateenkaaresta. Tämä on totta. Jossain. Tänä iltana on mahdollisuus, jos illalla, paitsi että jos on kauhean pilvistä, niin sitten se tietysti niin. Sateenkaari ei tarvitsisi olla aurinko näkyvissä. Kyllä. Mutta sitten juuri tähän aikaan vuodesta muuallakin kuin Helsingissä, mutta ehkä Suomen paikoista niin kuin tämä etelärannikko on tähän kuitenkin parasta, niin sieltä bongauslistalta löytyy mahdollisimman kapea kuunsirppi. Nyt on uuden kuun aika, jos joku muistaa, mitä tapahtui 2 päivää sitten, niin
kuu meni auringon editse ja se tuli sieltä niin kuin auringon oikealta puolelta ja meni siihen auringon vasemmalle puolelle meistä katsottuna. Ja sitten siellä vasemmalla puolella on aina ne, auringon vasemmalla puolella aina on ne kasvavat kuun sirpit iltataivaalla. Eli kun aurinko on laskenut illalla tänään, niin siellä olisi ohuen ohut kuun sirppi. Ja tietysti mitä ohuempi se kuun sirppi on, niin sitä vaikeampi sitä on havaita. Mutta nyt tässä heti mahdollisesti, ei kovin mahdollisesti tänä iltana, mutta mahdollisesti huomenna illalla voi päästä sitä seuraavaa mahdollisimman kapeata kuun sirppiä yrittämään sieltä. Ja toinen ilta taivaalla semmoinen tässä bongauslistassa, ilmiölistassa oleva ilmiö, johon ei ole niin kuin mielettömästi tämän vuoden aikana mahdollisuuksia, on planeetta Venus. Nimittäin Venus on planeetoista kaikista kirkkain tuolla taivaalla, älyttömän kirkas, yleensä näkyy tosi hyvin ja on silleen, että mitä toi on, kun toi on noin kirkas tuolla. Mutta tänä vuonna se sattuu olemaan aina tosi matalalla taivaalla silloin, kun se on siellä ylipäätänsä näkyvissä. No näitä, että planeetat kiertää auringon ympäri ja maapallo kiertää auringon ympäri ja sitten ne menee siellä ja on vähän miten on kulloinkin, eli vaihtelee se näkyvyys ja tänä vuonna just se näkyy matalalla. Mutta näin kesäkuun alkupuoli, puoliväli, tässä olisi mahikset ainakin periaatteessa kyllä sitä kovasti yrittää sitä Venusta, eli heti auringonlaskun jälkeen, kun aurinko on laskenut, niin ja mä voin näyttää tästä Stellarium-ohjelmalla suurin piirtein nyt, joka ei tietenkään ole ihan sama kuin se, mitä se oikeasti olisi, mutta tässä kello on 22.00 juuri nyt, ja tässä mulla on ilmakehä näkyvissä ja asteikot kuinka korkealla, ja katsotaan tuonne länsiluoteen suuntaan, johonkin sinne luoteeseen aurinko on just laskenut. Kuu näkyy tuossa, ja asteikosta näkee tässä, että se on horisontista 15 asteen korkeudella. No kohta katsotaan, mitä se 15 astetta tarkoittaa. Sitten, jotta mä paremmin pystyn näyttämään sen Venuksen paikan, niin mä otan huijaan ja otan tästä ilmakehän pois. Ja näin. Venus on siellä sen kuun, kapean kuun sirpin vähän oikealla puolella ja aurinko on laskenut tonne, mistä ton puskan taakse. Eli mitäs tästä 15. Vähän alle 20 astetta auringonlaskusta, vaan semmoinen se auringon täsmällisen suunta, se laskusuunta siellä kulkona kattoon niin on vähän hankala määrittää, varsinkin kun se on horisontin alapuolella, kun sinne voi kunnolla katella, kun se ei enää vahingoita silmiä, niin sitten sehän liikkuu siellä koko ajan. Mutta tuommoista vajaa 20 astetta ja vajaa 15 astetta olisi ne korkeudet ja sivusuunta. Eli sieltä voi yrittää ohutta kuunsirppiä ja Venus-planeettaa. Ja nyt se korkeus horisontista, kun mä laitan käteni tälleen suoraksi ja avaan vaaksani, eli etuja, sormia peukalla tälleen niin isot kuin mä pystyn, niin tälleen mä aina mittaan, mä katson, että joo, peukalo horisontti ja sitten missä toi etusormi näyttää. Mä oon kalibroinut mun vaaksan 14 asteeseen. Eli mä tiedän, että tämä on 14 astetta tuolla taivaalla. Jollain se voi olla vähän isompi, jollain se voi olla vähän pienempi, mutta jotain sen tyyppistä se on. Eli siellä se kuun sirppi olisi horisontista 10-14 asteen korkeudella tänään, huomenna sitten taas vähän eri kohdassa. Ja sitten se Venus taas vähän matalammalla, ja Venus vähän enemmän kuin tämä vaaksa, niin horisontin taakse kadonneen auringon kohdalta vasemmalle. Onko se kello 22 sun mielestä parasta, kun toisaalta sitten mitä pidemmälle odotetaan, niin sitten taivas tummuu ja ne tulee sieltä helpommin näkyviin, mutta sitten toisaalta ne laskee koko aika alemmas. Joo, toi on just se dilemma. Ja mä lähtisin sitä heti, kun aurinko on horisontissa. Mä olisin niin kuin mestoilla jo ennen, kun aurinko on ihan kokonaan laskenut. Mä näkisin auringonlaskun samalla. Ja sitten lähtisin siitä niin kuin katselemaan sitä. Jos sattuu olemaan kiikarit kotona, niin ne ei ole pakolliset, mutta ne auttaa tässä. Sitten kun aurinko on mennyt kokonaan horisontin taakse, niin sitten voi ottaa kiikarit esille ja sitten alkaa haraamaan sitä, että näkyykö se
kapea kuunsirppi, jos ei muuten näy, ja vähän sen oikealta puolelta se Venus. Ja itse asiassa katsotaan nyt, jos tänä iltana on ne sateet, niin tällainen vielä huomautus siitä, että eli 12. kesäkuuta, mutta jos mennään 13. kesäkuuta, edelleen se kello 10, niin Venus ehtii liikkua tosi vähän, mutta kuu menee tossa. No Mars on tässä pistetty, se on paljon paljon himmempi kuin mitä se on ollut koko kevään aikana, ja luultavasti kaikki, jotka on bongannut jo näitä, niin ne on kevään aikana bongannut Marsin, mutta periaatteessa sekin löytyisi sieltä taivaalta. Ja vielä ylihuomenna niin kuu on ehtinyt tosi paljon pidemmälle, eli se tekee ison loikan siellä se kuu aina yhdessä vuorokaudessa. Eli kuun avulla, kun etsii niitä kohteita, niin se aina on silleen, että no juuri nyt kuun avulla löytyisi tälleen, mutta seuraavana iltana se ei enää toi. Täällä on kysytty, että minkälainen paikka on hyvä Venuksen bongaukseen, onko jokin mäki, merenranta tai pelto hyvä? Ja nyt itse asiassa kartta, mikä löytyy sieltä Helsinki Päivä 2021 sivulta, niin siellä se kartta, mikä me on tehty, tämä Helsingin bongailukartta, niin siellä löytyy myöskin nyt näitä auringon nousu- ja laskupaikkoja. Sieltä löytyy muun muassa Helsingin tällaiset täyttömäet, eli tällaisia korkeita nyppylöitä, nyt esimerkiksi vaikka se Malmin kartano löytyisi sieltä. Eli kyllä joo, ne on silleen hyviä, että siellä niin kuin Tuukka näytti tuossa Stellariumista, sanoi, että ton puskan taakse se aurinko laski, niin kun on korkealla, niin on vähemmän todennäköistä sitten, että ellei nyt ole just siinä mäen päällä jotain puskaa, niin näkymä horisonttiin on tosi hyvä. Että silleen sä olet aivan oikeassa, tämä kysyjä täällä, että tässä ounastelee aivan oikein. Joo, yleensä tässä vaiheessa me selitetään paljon kaikesta kaupungin hukkavalosta ja muusta, mutta nyt sillä ei ole väliä, koska kaupungin valot ei ole mitään verrattuna tuohon kesäiseen yövaaleuteen. Eli kunhan näkee horisonttia alas. Kun sä sanoit tuossa, että kun sitä Venusta koitetaan sieltä haravoida, niin mitä sä sanoisit, että miltä se nyt niin kuin näyttää siellä? Siinä on se kuu, jos senkin löytää sieltä ja kiikaria voi käyttää apuna, niin Venus, joka on tummalla taivaalla ollessaan, korkealla ollessaan, häikäisevän kirkas suorastaan, se todella loimuaa siellä, niin miltä se näyttää niin kuin nyt? No nyt, koska se taivas väistämättä on kuitenkin sininen siellä, niin se on se ainoa piste, joka siellä on. Niin se on se Venus. Eli se on niin kuin semmoinen himmeä, tähtimäinen pieni piste. Onko se taivas siellä sininen vai onko se enemmänkin punainen? No, riippuu siitepölystä ja ilmansaasteista ja tollaisesta. Ja siinä itse asiassa vähän se paikkakin vaikuttaa just, että mutta viime aikoina itse asiassa se on ihan totta, kun on katsonut auringonlaskuja, niin on ollut paljon siitepölyä tai jotain muuta ilmassa, niin on ollut aika punertavia. Ja taivaskin on värjäytynyt sitten punertavaksi sen jälkeen. Mutta se taas sitten, onko se heti auringonlaskun jälkeen vai vähän myöhemmin, kaikki tämähän vaikuttaa siihen. Ja tässä kannattaa muistaa sekin, että aina kun me katsotaan jotain tällaisia varsin matalalla olevia, niin kuin matalalla lähellä horisonttia olevia kohteita, niin siellä usein, niin kuin Tuukka sanoi tuossa jo aikaisemmin, niin siellä on usein pilviä sillä suunnalla, että se saattaa sitten myöskin vaikuttaa siihen, että vaikka tässä nyt niin kuin suunnilleen ylhäällä niin kuin taivaan lailla ei olisi kauheasti pilviä, niin sitten niitä perspektiivi tekee sen, että niitä ehtii tavallaan niin kuin kertyä sinne sitten horisontin suuntaan. Että mun oma kokemus tuosta on ollut, kun on yrittänyt Venusta esimerkiksi havaita päivätaivaalla tai tolleen hyvin vaalealla, valosalla taivaalla, niin sitten monesti on yllättänyt se, että onkin yrittänyt ihan väärästä kohdasta. On niin kuin silleen, että tuolla mä sitä etin, mutta sit se onkin oikeasti tuossa suunnassa. Ei hyppää silmille sieltä. Ei. Se ei hyppää silmille, ja sitten siinä sen löytämisessä auttaa se, mitä paremmin pystyy niin kuin muilla keinoin jotenkin päättelemään sen, että missä suunnassa se on. Esimerkiksi katsoo Stellariumin avulla kompassisuunnan ja sitten ottaa kompassin mukaan ja sinne sen avulla katsoo, että okei, no nyt sen pitäisi olla just tuossa suunnassa, niin se on jo apuväline. Mutta tämä vaan auttaa. Kyllä se ahkera
helsinkiläinen löytää Venuksen. Ja tässä on sanottava se, että varhainen lintu jotain, joo, mutta siis tämä ei ole ainoa nyt Venuksen bongausmahdollisuus, se on joulukuussa pikkasen paremmin havaittavissa, mutta joulukuu on usein sitten taas pilvinen, niin siellä on sitten omat haasteensa, mutta taivas on sitten kyllä tummempi. No niin, sitten meillä on vielä 6 minuuttia aikaa meidän omille suosikeille. Niin mä mietin, että pitäisikö tässä vielä heittää tällaiset omat niin kuin suosikit, mitä ne on ja miksi, ja voiko ne itse asiassa havaita Helsingistä esim. Tänään, mun mielestä se olisi ihan niin kuin hyvä kysymys sinänsä. Mä aloitan, koska haluan ja voin. Suosikki ilmiöni näistä bongaussatasesta alun perin muinoin silloin itse asiassa osoitettiin minulle juurikin Helsingin observatoriolla. Mä olin juuri aloittanut tähtitieteen opiskelun ja mulla ei ollut kauheasti tällaista harrastajataustaa, enkä tiennyt oikein mistään vielä mitään. Mutta silloinen opettajani siellä sitten osoitti minun, me oltiin observatorion pihalla myöhään illalla, en muista enää miksi, mutta jostain syystä siellä oltiin, ja sanoi, että katso, maan varjo nousee, ja osoitti mulle sitten sinne suunnilleen itätaivaalle, ja siellä todella näkyi horisontissa semmoinen tumman harmaa vyöhyke, ei ollut pilvistä, että oli silleen selkeä ilma, ja siellä todellakin semmoinen niin kuin kohosi, siellä näkyi niin kuin tavallaan koko sen horisontin yläpuolella, ja niihin aikoihin, kun aloitin tähtitieteen opiskelun, niin monen monituista kertaa tajuntani räjähti erilaisista syistä, mutta tämä jäi jotenkin sillä lailla mieleen, että hyvä ihminen, että siis maapallo, tämä planeettamme heittää, kun aurinko on matalalla, niin tämä pallo heittää varjon taakseen avaruuteen, ja koska meillä tämä ilmakehä tässä palloa peittää, niin se näkyy siinä ilmakehässä sitten tällaisena tummana alueena. Ja tämän kuva löytyy muun muassa sieltä Bongaus-100-sivustolta. Se on hyvin sään tyypillinen, sen tummanharmaa, ja sitten siinä on yleensä sään pinkki kerros siinä päällä. Auringon laskiessa se kohoaa sieltä ylemmäs, kunnes se sit lopulta niin kuin sulautuu sinne tummenevalle taivaalle, mutta periaatteessa se voi kyllä havaita myöskin sitten auringon noustessa. Se on aina vastakkaisella puolella taivasta kuin mitä aurinko on. Ja tämä on semmoinen takuuvarma tajunnan räjäyttäjä, että yleensä kun ihmiset, kun hirveän usein kavereittenkin valokuvissa näkyy maapallon varjoista. Mä sanoin, että katoppa, sait valokuvattua maapallon varjoa, ja sitten on silleen, mitä? Kerro lisää! Ei! Oikeesti! Mitä? Ja se on tosi hieno juttu. Se on mun suosikki näistä 100 ilmiöstä. Mitäs Tuukka? Ja sen pystyy periaatteessa havaitsemaan, että tätä pystyisi, jos ei olisi pilvistä ja sateesta. Niin, ei siellä vielä. Sada ei ole vielä kyllä se varjokaan. Niin. Itse asiassa, no tietysti tässä on 100 ilmiötä ja pari plus bonusilmiötäkin vielä, jos missä sen aurinkon pyynnyksen, niin pääsee silti 100. Pitää sanoa se tosiaan, että jos missä sen toissapäiväisen pimennyksen, niin se ei ole syy niin kuin todeta, että en pysty saamaan 100 ilmiötä täyteen, en halua edes alkaa yrittää. Niitä on vähän yli 100 just tämän takia. Kyllä pystyy. Joo. Niin, mun pari suosikkia liittyy myös tuohon niin kuin illan pimenemiseen, ja ne olisi sininen hetki ja ensimmäinen tähti, mutta mä en sano niitä, vaan mä sanon oikeasti, että mun suosikki-ilmiö on niistä mustavalkoinen maisema. Mikä tarkoittaa sitä, että välillä maisema näyttää mustavalkoiselta kuin vanhoissa elokuvissa. Ja silloin, kun me ollaan tarpeeksi pimeässä paikassa eikä tule valoa meidän silmiin, niin meidän silmäthän toimii silleen, että pimeässä aktivoituu nämä sauvasolut, vaan ne erottaa valon kirkkauksien eroja, eikä värejä. Niin sitten me ei nähdä, värit katoaa ja me nähdään vaan mustavalkoista. Kaikki ympärillä on mustavalkoista. Ja tämä on musta niinku jännittävä, koska näistä ilmiöistä on siellä on vaan 2-3 semmoista, jotka pureutuu niinku suoraan muhun itseeni, että mä oon rakentunut tällä lailla. Sitten kun mä menen pimeeseen, niin sitten musta tapahtuu tämmöinen muutos, että mä alankin nähdä ihan eri tavalla asioita. Ja näkökenttä samalla vähän laajenee, tai ei laajene, mutta siellä niinku terävöityy tuolta reuna-alueelta, koska niitä sauvasoluja on enemmän siellä silmän sivuosissa, eikä me käytä sitä keskellä olevaa tarkan näkemisen aluetta. Että se, niin kuin,
fiilis sen näkymän kauttakin siitä ympäristöstä muuttuu. Ja se on musta aina yhtä jännittävää. Ja sitten siihen liittyy vielä se jännittävä tarina, että miksi näin on? Miksi me ollaan tämmöisiä olioita, että me nähdään välillä värejä, me nähdään välillä pelkkää mustavalkoista. Ja se jännittävä tarina on se, että et ei ollut ihmisapinat kymmeniä miljoonia vuosia sitten, niin ei ne nähnyt värejä. Mutta joskus 30-40 miljoonaa vuotta sitten tapahtui ilmastossa maapallolla muutoksia, ja semmoiset ihmisapinat, esivanhempamme, alkoi menestyä, jotka pystyi erottamaan jostain tietyistä lehdistä vähän sitä väriä paremmin, koska ne oli pehmeämpiä ja ne oli parempia ruoansulatukselle. Että tämmöinen niin kuin, saman tien, kun mä menen illalla ulos ja on pimeätä ja mä näen mustavalkoista, niin mä kietoudun suoraan tähän meidän planeetan niin kuin miljoonia, satoja, kymmeniä miljoonia vuosia vanhaa historiaa. Siinä, että mä näen vaan mustavalkoista. Tämä on mun suosikki. Okei. Kello tuli juuri 15, joten meidän aikamme on lopussa. Mä laitoin vielä tuonne chattiin sen sivun, mistä nämä meidän kaikki linkit löytyy, ja myöskin se kartta, mistä nämä bongauspaikat löytyy. Tutustukaa myös Bongaa 100 haasteeseen, jos ette ole vielä niin tehneet. Kertokaa kaikille kavereille myös. Ehdottomasti. Rikastakaa heidän elämäänsä tällä lailla. Tässä on vielä paljon, tämä tosiaan haaste kestää vuoden loppuun asti. Tässä on paljon aikaa vielä bongata kaikkikin 100 ilmiötä. Miinus se pimennys, mutta kuten sanottu, siellä on pari ekstraa tämän takia mukana. Kiitos hei kaikille. Ja sitten taas mä luulisinpa, että syksyllä jatkuu taas kaikenlaiset etävideoruutu, kurssit, retket, luennot. Kyllä. Mitä kaikkea keksimmekään. Niin. Ja kesällä olen toivottavasti olen itse kesällä vähemmän tietokoneen ääressä. Näin. Hyvä juttu. Palataan asioihin ja kiitos osallistumisesta ja vielä kerran hyvää Helsinki-päivää. Yes. Mukavaa Helsinki-päivää. Moikka.